Hyvät luentovieraat, hyvät juhlavieraat, tervetuloa. Tänään tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on isäni Jukka Mäkelän 60-vuotis juhlapäivä. 60 vuotta on, vaikka se on itselläni niin kaukana tulevaisuudessa, niin voin jo sen verran pohdiskellessani ymmärtää, että se on erityinen hetki kenelle tahansa meille, jonka eteen se tulee, ei vaan siinä, että voidaan juhlia elämää, syntymää ja sitä, että ollaan selvitty näin pitkälle, vaan siinä on ehkä myös semmoinen omalla tavallaan jopa henkevämpi ja vähän syvemmän värinen tunnelma mukana siinä, että vaikka me oltaisiin kuinka toiveikkaita omasta elämästä, niin 60 vuoden kohdalla on hyvin epätodennäköistä, että puoliaika olisi enää edessä. Ja sen takia 60 vuoden täyttämiseen liittyy ehkä sellainen hyvä hetki katsoa taaksepäin omaa elämää, omaa elämän työtä ja siihen liittyvää suurempaa kuvaa. Ja tänään isäni Jukka jakaa sitten meille omasta ammatillisesta, älyllisestä, inhimillisestä kehityksestään kumpuavan tarinan, joka juuri kertoo omasta elämäntyöstään ehkä sen niin kuin suuremman perspektiivin läpi. Ei vaan siitä, mitä me kaikki tiedämme, että Jukka arvostaa lapsuutta, arvostaa vanhemmuutta, mutta myös ehkä sitä, mitä se enemmän laajemmassa määrin meille merkitsee ihmisinä. Ja meillä etenee tilaisuus näin, eli Jukka puhuu meille, sen jälkeen paneeli keskustelee ja sen jälkeen teillä kaikilla on mahdollisuus sitten kysyä vielä jonkun verran kysymyksiä, jonka jälkeen on sitten juhlallisemman, iloisemman hetken aikaa, eli siirrymme kakkokahveelle alakerran ravintolaan ja lopuksi vielä niin Jukan ystävä tanssipedagogi Ilkka Lampi vetää sitten tässä samassa tilassa, josta tuoleja on siistetty sivuun, niin tämmöisen yhteisöisen leikkihetken, johon olette kaikki lämpimästi tervetulleita. Ja meillä on paneelissa tänään kolme äärimmäisen mielenkiintoista professoria. Meillä on professori Kirsi Tirri Helsingin yliopistolta kasvatustieteistä, professori Pertti Panula Helsingin yliopistolta biotieteistä ja aivotutkimuksesta, ja sitten emeritusprofessori ja kirjailija Tom Arnchill, joka on täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella tehnyt uraa. Ja siinä myös itse olen jonkinnäköisessä juontajan roolissa, mutta vaikka nimi näyttää taululla ehkä hyvältä, niin juuri alemman korkeakoulututkinnon suorittaneena on hyvin mahdollista, että olen vähiten pätevä tässä huoneessa asiaa kommentoimaan. Ja luotan siis siihen, että teillä tulee myös hyviä kysymyksiä loppuvaiheessa. Mutta sitä pidemmittä puhetta, niin kiitos tosi paljon, että olette kaikki tulleet paikalle, vaikka onkin työpäivä kello 12. Ja kiitos tosi paljon Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle siitä, että olette järjestänyt näin hienon tilaisuuden. Ja siksi meillä on ilo, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ylijohtaja Marina Erhola myös avaa tilaisuuden. Hyvä juhlaväki. Minunkin puolestani lämpimästi tervetulleet tähän tilaisuuteen. On tosi hieno nähdä, että tämä sali on ääriä myöten täynnä. Ihan kaikki eivät mahdu edes istumaan. Kun työskentelee Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa, niin välillä ajattelee, että tämä yhteisö kaikkine lonkeroineen, kaikkine ulottuvuuksineen on kuin tähti taivas. Taivaalle syntyy uusia tähtiä, osa niistä sitten katoaa. Valon kajastus niistä kaikista tulee ja säilyy pitkään. Ja tänään me olemme sitten täällä todistamassa, kun yksi meidän kirkkaista tähdistämme pitää juhlaluentonsa. Jukka syntyi akateemiseen perheeseen Helsingissä vuonna 1957. Hänen vanhempansa ovat myös akateemisia, professori Olli Mäkelä ja professori Pirjo Mäkelä. Hän on saanut kotoansa vahvan juuren akateemiseen ajatteluun ja siihen maailmaan. Tällä hetkellä hänen perheeseensä kuuluvat vaimo Anna-Maija ja lapset Vivika ja Ilari, joista Ilaria jo äsken kuulimmekin. Jukka valmistui lääketieteen lisensiaatiksi Helsingin yliopistosta vuonna 1985.
Hän sai vaativan erityistason lastenpsykoterapeutin pätevyyden vuonna 1988 ja lastenpsykiatrian erikoislääkäriksi hän valmistui vuonna 1994. Lisäksi hänellä on muun muassa terapeutti- ja kouluttajapätevyys Teraplay-instituutista Chicagosta vuosilta 2001 ja 2003. Tohtorikoulutettava hän on ollut vuodessa 2012. Hän on ollut niin kovin kiireinen kaikissa aktiviteeteissaan, että hän on sitä työtä vielä jatkanut, mutta senkin valmiiksi tulee. Jukalla on hyvin pitkä työkokemus erikoislääkärinä lastenklinikalla lasten ja nuorten sairaalassa vuosina 1994-2007 sekä yksityislääkärinä, psykoterapeuttina, kouluttajana ja työnohjaaja vuodesta 1988 alkaen. Lisäksi hän on toiminut myös Valviran asiantuntijana eri tehtävissä. Stakesin mielenterveysyksikön kehittämispäällikkönä hän toimi vuosina 2008-2009 ja sen jälkeen hän jatkoi Stakesin ja KTL:n vuonna 2009 tapahtuneen fuusion jälkeen THL:ssä ensin kehittämispäällikkönä ja sitten vuodesta 2012 alkaen ja edelleen jatkaen tehtäväänsä erityisasiantuntijana lapset, nuoret ja perheet osastolla ja laajemminkin työyhteisössämme. Jukka on laaja-alaisen koulutuksensa ja asiantuntemuksensa, eikä vähiten persoonansa ansiosta, ollut monien vuosien ajan kysytty työnohjaaja, kouluttaja ja luennoitsija. Hän on esiintynyt lukuisissa kotimaisissa ja kansainvälisissä konferensseissa lastenpsykiatrian, lastensuojelun, lastenpalveluiden organisoinnin ja psykoterapian aloilta. Hän on ollut myös hyvin haluttu, arvostettu ja osaava persona yhteiskunnallisessa keskustelussa mediassa. Viime vuosina Jukka on ollut keskeisissä roolissa muun muassa valtakunnallisen lastahankkeen suunnittelussa ja toimeenpanossa. Lastahanke on THL:n koordinoima ja johtama vuosina 2014-2016 Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirissä pilotoitu poikkeuksellisen haastava monialainen monen eri hallinnon alan työtehtäviä sisältävä poikkihallinnollinen hanke, jossa haetaan valtakunnallista toimintamallia niiden alle 18-vuotiaiden lasten ja nuorten auttamiseksi, joiden epäillään kokevan fyysistä tai seksuaalista väkivaltaa. Työyhteisössä Jukka on opittu tuntemaan pohdiskelevana, aina positiivisena ja asianmukaisesti kyseenalaistavana ammattilaisena, jonka sydän palaa lasten ja perheiden hyvinvoinnin puolesta puhujana. Jukan pohdiskelevat kasvot ovat varmaan monelle meistä, jotka hänen kanssaan olemme saaneet työskennellä, ovat jääneet pysyvästi mieliin. Hyvät ystävät, vielä kerran todistakaamme nyt jonkin aikaa, miten yksi meidän kirkkaista tähdistämme kohta loistaa tämän hänen juhlaluentonsa merkeissä. Pitääkö ottaa takki pois tässä vaiheessa? Kiitos, että olette tulleet. Ja niin kuin Ilari jo sanoi, kiitos Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle sen mahdollisuuden järjestämisestä, että myöskin ne, jotka eivät tänne pääse, voivat seurata tätä videon kautta. Onko sulla se etä? Ja niin kuin Ilari vähän antoikin ymmärtää, niin mä olen ajatellut esittää joitakin sellaisia koko mun elämän kahden aikaisia niin kuin, kysymyksiä siten, että miten mä tällä hetkellä ymmärrän niihin liittyviä vastauksia. Eli mä olen niin kuin, koko elämäni ollut kiinnostunut eläinten käyttäytymisestä. Kun mä olin pieni poika, niin mä olin varma, että minusta tulee eläinten käyttäytymistutkija, etologi. Ja siinä saan varmasti hyvin pitkälti kiittää mun vanhempiani, nyt edesmennyttä äitiäni Pirjo Mäkelä, akateemikkoa, joka työskenteli tässä talossa, ja isäni, joka 88-vuotiaana edelleen vireästi hoitaa metsää. He antoivat mulle mahdollisuuden elää ympäristössä jo luonnon keskellä ja hoitaa pieniä haavoittuneita
tai muuten vain luonnosta löytämiäni eläimiä. Ja kiinnostus siihen, että miten samanlaisia me olemme, mitkä asiat meitä kiinnostaa, mitkä asiat meitä pelottaa, niin se lähti kasvamaan siitä. Mun isäni antoi mulle ehkä aika jälkikäteen viisaan ehdotuksen, kun olin suunnittelu opiskella biologiaa ja lähteä niin sitten etologiaan, että suomalaista lääkärikoulutusta arvostetaan kansainvälisesti aika korkealle, jos haluan päästä niin hyviin yliopistoihin, kannattaa lukea lääkistä. Ja lääketieteen opiskelujen aikana tietenkin niin korostui se, että ihminen on yksi eläinlaji muiden joukossa, meidän biologia toimii, meidän aivot toimii ja siten välttämättä myös meidän mielessä ja meidän kulttuurissa on asioita, joita voidaan ymmärtää luonnon kautta. Ja sillä tavalla mun ehkä koulutuksen kannalta ensimmäinen todella suuri käänne oli, kun tutustuin kiintymyssuhdeteoriaan, tai niin kuin minä sitten tykkään kutsua kiintymysteoriaan, jonka isä John Bowlby oli luultavasti länsimaisen niin kuin lastenkasvatuskulttuuriin kaikkein vaikuttavin hahmo viime vuosisadalla, koska vaikka oli ollut paljon teorioita ja paljon ajatuksia siitä, miten lapsia tulee kasvattaa, miten lapset kasvavat, miten heidän mieli kehittyy, miten heistä tulee sosiaalisia, miten he oppivat, niin Bowlby oli ensimmäinen, joka sitoi tämän niin kuin muuhun tutkimuksiin eläinten lapsuudesta ja eläinten vanhemmuudesta. Hän oli psykiatri ja myöskin psykoanalyytikko, mutta että hän kiinnostui kollegojensa etologien tutkimuksista apinoiden vanhemmuudesta. Ja tämä niin kuin oleellinen oivallus siitä, että jotain keskeisesti samaa meillä täytyy olla, koska me olemme samalla tavalla laji, jolla on ne elämälle välttämättömät päämäärät selvitä hengissä niin, että voi jatkaa sukua. Lisääntyminen ja ympäristön hallintaanotto on elämän niin kuin keskeisiä ominaisuuksia ja ne myöskin ajavat meitä. Se usein unohtuu meidän valtavan taitavan niin kuin kulttuurisen päällirakenteen alle, että mitkä ovat niitä syviä ajavia voimia. Mutta Bowlby havainnoi lapsia ja vanhempia tilanteissa, jossa oli lapsuuden kannalta keskeisiä tehtäviä, niin kuin esimerkiksi eroon joutuminen vanhemmasta sairaalan tulemisen takia tai laitokseen tulemisen takia, tai ihan vain tavallista olemista kesäisessä puistossa. Hänen kollegansa teki samaa työtä Ugandassa, USAssa, Saksassa, Japanissa, ja alkoi muodostua kuva siitä, että on jotakin keskeisiä tekijöitä, jotka rakentuvat siinä vaiheessa, kun lapsi vanhempiensa kanssa tai niiden aikuisten kanssa, jotka häntä hoitavat, niin muodostaa kuvaa itsestä, toisista ja elämästä. Ja oikeastaan tässä mieli ja kulttuuri ovat näiden asioiden ulottuvuuksia. Kuka minä olen, miten minä liityn toisiin ja miten minä voin tässä maailmassa tulla toimeen, eli ottaa siitä vastaan tarvittavaa tietoa ja toimia sen tiedon mukaan, mikä on mun määritelmä siitä, mitä on aivojen perustehtävä. Ottaa vastaan sisään tietoa ympäristöstä ja ohjata sen mukaan toimintaa. Kiintymysteorialla on ollut valtavan suuri merkitys. Se on osoittanut, että sillä tavalla, millä lapsia kohdataan, miten heitä kuunnellaan, miten heitä tuetaan alkuvaiheessa, on niin kuin todella kauaskantoisia vaikutuksia siihen, että miten he liittyvät toisiin ryhmiin, miten he ottavat omaa elämänsä hallintaan ja miten he myöskin aikuisuudessa luovat parisuhteita ja miten heistä tulee vanhempia. Niin kuin niille, jotka eivät ole niin tuttuja kiintymysteorian kanssa, niin on korostunut, että on lapsia, jotka muodostavat turvallisia, luottavaisia suhteita, ja heitä yleensä leimaa semmoinen kyky jakaa omaa ja halu jakaa omaa, ei ainoastaan sisäistä niin kuin ajatuskenttää, vaan myöskin omia sisäisiä tunteita, ja ottaa vastaan niihin apua ja tukea silloin, kun tarvitsevat. Tyypillisesti he ovat kasvaneet paikoissa, joissa heidän viestintäänsä vastataan, kuullaan, kun he haluavat apua johonkin hätään, kuullaan, kun haluavat jakaa jotain iloa. Mutta on toisia lapsia, jotka elävät erilaisissa ympäristöissä, muodostavat suhteita, jossa ei ole niin paljon
tunneperäistä jakamista ja aletaan puhua välttelevästi kiintyneistä lapsista, jotka keskittyvät siihen, miten asioita hoidetaan, miten maailma otetaan hallintaan, mutta jossa ihmissuhteet muodostavat paljon etäisemmän raamin. Ja näillä lapsilla myöhemmässä kehityksessä ja aikuisuudessa tuppaa olemaan myöskin enemmän vaikeuksia juuri lähi-ihmissuhteissa ja omien tunteidensa kanssa. Toisia, jotka elävät ympäristöissä, jossa heidän omien vanhempiensa kyky hallita tunteita on vähäisempi ja välillä lapsi elää erittäin lämpimässä ja välillä torjuvassa tai laiminlyövässäkin ympäristössä, ristiriitaiset lapset. Oleellinen löydös kuitenkin tämän luennon loppuvaiheen kannalta, kun me puhutaan siitä, miten ihmisen kyky suureen pahuuteen syntyy, on, että silloin kun nämä kiintymyssuhteet, joiden sisällä lapsen aivot kehittyvät, niin ovat selkeästi häiriintyneitä, jossa lasta hallitaan pelolla, uhalla väkivallasta tai uhalla hylkäämisestä. Silloin lapselle voi kehittyä hyvin häiriintynyt kuva omasta itsestä, ihmissuhteista ja maailmasta, jossa pelko ja uhka ja kontrolli ja hallinta ovat päällimmäisiä. Näitä me sitten psykiatriassa olemme tottuneet kutsumaan persoonallisuushäiriöisiksi, sosiopaateiksi, psykopaateiksi. Tällä kasvulla hyvin ristiriitaisista, hyvin häiriintyneistä kiintymyssuhteista aikuisten vakaviin sosiaalisiin häiriöihin, niin on yllättävän selvä. Silti Bowlbyn teoria, kiintymyssuhdeteoria, piti minun kannaltani sisällään myöskin isoja ristiriitoja, joista ensimmäinen paljastuu siitä, että kun minä nyt en ole se äiti, jonka suhteen suurinta osaa kiintymystutkimuksesta on tehty, vaan minä olen onneksi, olen saanut tulla isäksi. Ja kiintymysteoria jätti isät kovin syrjään, kovin sivuraiteelle. Näkivät ehkä semmoisen 50-luvun angloamerikkalaisen perheihanteen myötä isät lähinnä äitiä tukevana, äitiä mahdollistavana ja ehdottomasti toissijaisina. Ja nyt sitten tämän luennon toinen pääteema tulee olemaan, mikä onkaan isien mahdollinen osuus siinä, miten meidän yhteiskuntaa voidaan entisestään kehittää. Toinen ehkä oli se, että Bowlbyn teoria aika lailla lähti siitä, että äitien kuuluu hoitaa pieniä lapsia itse, koska kiintymyssuhde muodostuu äidin ja lapsen välille. Ja alkuvaiheessa varsinkin on tärkeää, että äidit eivät mene töihin. Feminismi löi pahasti tätä korville ja feministisen ihmiskuvan, feministisen teorian muodostuksen ja Bowlbyn välille tai kiintymystutkimuksen välille muodostukin jyrkkä ristiriita. Mä uskon, että tässä on ollut sillä tavalla selkeä väärinkäsitys. Bowlby tutki ihmistä tietyssä kulttuurissa ja hänen etologiystävänsä tutkivat tiettyjä apinoita, joissa, kuten mä tuun tuomaan esiin, keskeistä on se, että emo pitää huolta lapsesta, emo on täysin vastuussa ja emo ei tarvitse siihen juurikaan mitään apua. Ja tässä unohtui kokonaan se, että ihminen ei ole tällainen laji. Nykyäänkin vielä. Muutama vuosi sitten julkaistiin kirja, joka antaa ymmärtää, että niin kuin alle 3-vuotiaan lapsen paikka on kotona. Se ei voi olla päiväkodissa, varhaiskasvatuksessa. Ja silti kansainvälisen tutkimusten mukaan hyvä varhaiskasvatus näyttää nimenomaan edistävän ja tukevan lapsen kehitystä, eikä haittavan sitä. Ja tämä ei oikein sovi yhteen sen klassisen kiintymysteorian kanssa. Eli mistä löytyisi nyt sitten avain ja ovi seuraavaan vaiheeseen? Mä itse ajattelussa joudun palaamaan takaisin eläintutkimukseen ja evoluutioon. Dobzhinskin kuuluisa lause, että biologiassa ei ole mitään, joka on ymmärrettävissä ilman evoluution valokeilaa, niin on minusta ikään kuin laajennettavissa. Lapsuudessa ei ole mitään, mikä on ymmärrettävissä hyvin ilman evoluution valokeilaa. Et lapsuus on osa ihmisen ydinbiologiaa ja ihmisen lapsuus on luonnon muodostamana poikkeuksellisen pitkä. Ja tämä poikkeuksellisen pitkä lapsuus, niin joka on tietenkin äärimmäisen kallis, siis että vie hirveästi aikaa ja energiaa tehdä lapsesta sellainen, että hän pystyy jo sitten tuomaan omaa ravintoa. Metsästäjäkeräilijäkulttuurien antropologit on arvioinut ihan kaloreita laskemalla,
että niin kuin parhaimmissakin ympäristöissä, missä ravinto on paljon saatavilla, niin 15 vuotta menee vähintään siihen, että lapsi kasvaa siihen, että hän tuo sisään ravintoa edes sen verran kuin mitä hän kuluttaa. Terveystalous- tai kansantaloustutkijat Ruotsissa ovat laskeneet, että Ruotsissa hyvinvointiyhteiskunnassa se vie 50 vuotta ennen kuin lapsi tuo sisään enemmän kuin mitä hän on siihen mennessä kuluttanut. Eli me ollaan aika, niin kuin, me ollaan satsattu valtavasti tähän pitkään kehitysvaiheeseen ja sille täytyy olla joku syy ja sille täytyy olla valtavan suuret edut, koska tosiasiassa me ollaan ihan uskomattoman menestynyt eläinlaji. Me olemme laajemmalle levinnyt nisäkäslaji, me olemme niin kuin muutamassa tuhannessa vuodessa. Kulttuuritutkijat sanoivat, että se on 10 000 vuotta suunnilleen meni siihen, että ihminen pystyy siirtymään Afrikasta niin kuin aina Australiaan ja Etelä-Amerikkaan asti. Ja tämä edellytti niin kuin valtavan nopeaa lisääntymistä ja valtavan nopeaa kykyä ottaa ympäristöjä hallintaan. Eli palataan evoluution etsimään, että mikä on ehkä se, joka selittää ihmisen erityisen menestyksen. Viisainta on ensin verrata meitä meidän lähisukulaisiin, bonoboihin siinä ylhäällä, tavallisiin simpansseihin alhaalla, koska meillä on niin paljon samaa. Geneettisesti me olemme hyvin samoja. Meidän geeneissä on muutaman prosentin eroja maksimissaan, koko kromosomistossa 2% ehkä. Miksi me olemme niin erilaisia? Meillä on noin 6 miljoonaa vuotta siitä, kun yhteinen kanta on viimeksi elänyt. Sen jälkeen meillä on ollut aika lyhyt aika eläimen kiertokulussa kehittyä erilaisiksi. Meillä on bonoboiden kanssa paljon samaa, simpanssien kanssa se, että meillä hyvin suuret aivot. Tietenkin meidän aivot ovat suuremmat ja se ainoa todella iso ero genetiikassa on myöskin meidän aivojen kasvua ohjaavissa asioissa. Mutta suuret aivot mahdollistavat ja nimenomaan suuri tiheä kuorikerros mahdollistaa työkalujen käytön. Aikaisemmin luultiin, että se oli ihmiselle ainutkertaista, että me tehtiin työkaluja. Me tiedetään nykyään, että molemmat simpanssit käyttävät työkaluja. Meillä on yhteistä heille mielenteoria, eli kyky päätellä, mitä toinen ajattelee. Tämä on ollut myös aika uutta, kun silloin vielä kun mä opiskelin, niin sanottiin, että mielenteoria on se, joka se erottaa. Mielenteoriahan tarkoittaa sitä, että mä pystyn ymmärtämään, että toinen ei tiedä sitä, mitä minä tiedän. Jos joku tutkija on piilottanut ruokapalan niin, että vain minä sen näin, eikä se toinen nähnyt sitä, niin simpansit ja bonobot osaavat ymmärtää, että se toinen ei tiedä, kun taas alkeellisemmat apinat eivät. Ne lähtee siitä, että toinen tietää sen, mikä minäkin. Lapsuudessa tämä mielenteoria kehittyy ensimmäisen vuoden aikana, ja itse asiassa jo toisella ikävuodella ihmisen lapset ovat taitavampia mielenteoriassa kuin aikuiset simpansit. Tämä on kuitenkin meille yhteistä, tämmöinen alkeellinen ymmärrys siitä, että toisella on oma tieto, oma ymmärrys, oma mieli, joka voi olla eri kuin minun. Meillä on yhteistä kaikkien kädellisten kanssa, mutta erityisesti näiden lajien kanssa myöskin intensiivinen sosiaalinen verkosto. Usein sanotaan, että me ollaan laumaeläimiä, mutta ei me olla laumaeläimiä. Laumaeläimet menee ikään kuin laumana jonkun perässä. Me olemme verkostoeläimiä. Eli me luomme meidän lauman, meidän heimon, meidän ryhmän vaihtuvien ja koko ajan niin kuin neuvoteltavien yksittäisten ihmissuhteiden kautta tai apinasuhteiden kautta. Meillä on sitten kuitenkin myös hyvin paljon eroja. Ja nämä eläintutkijat usein tietysti korostavat samanlaisuuksia, mitä enemmän tutkitaan näitä kahta lajia, sitä enemmän huomataan, että niin kuin mielen toiminnassa ja sosiaalisessa toiminnassa on yhteisiä piirteitä. Simpanssien kanssa meillä on yhteistä piirteitä se, että me metsästetään yhdessä ja käydään sotia naapuriheimoja vastaan yhdessä. Ja tämä esimerkiksi on aika lailla kaatanut sen niin sanotun machiavellilaisen kieliteorian, joka sanoi, että meidän piti oppia ja luoda kieli, jotta me pystytään tekemään hyviä strategioita metsästää ja käydä sotaan. Se ei näytä pitävän paikkansa, koska simpanssit on hyvin taitavia siinä. Eivätkä ne tarvitse muuta kuin muutaman urahduksen, niin kuin ei tietenkin Suomen armeijakaan tarvitse kuin muutaman urahduksen. Eli jotain. Bonoboiden kanssa meillä on yhteistä hyvän tahtoinen ryhmätoiminta,
Bonobothan neuvottelee asioita paljon enemmän kuin simpansit, jotka simpansit käyttää valta-asetelmia. Bonobot käyttää rakkausasetelmia ja aina sovitellaan asiat jollakin pienellä erottisella eleellä. Bonobot on myöskin hyvin paljon sallivampia pieniä pentuja kohtaan kuin simpanssit. Ja samaa antropologit sanovat tutkituista metsästäjäkeräilijäkulttuureista, niitä leimaa hyvin suuri sallivuus pienten lasten touhuja kohtaan. Päinvastoin kuin myöhempiä, ennen kaikkea maanviljelyskulttuurin ja teollisen kulttuurin jälkeen tulleita aikoja, jolloin lapsia pantiin kuriin. Eli näitä yhteisiä piirteitä niillä on. Mutta meillä on myöskin niinku isoja eroja, jotka usein niinku unohtuu, joka oleellisin on se, että me ruokimme toisiamme. Simpansit ja bonobot eivät ruoki imetyksen jälkeen. Eli siinä kun lapsi vierotetaan, siinä ruokinta loppuu. Lapsi voi kerjätä banaania omalta simpansiemoltaan. Ja jos emo on hyvällä mielellä, niin hän antaa kuoret poikaselle ja syö itse sen banaanin. Ja tässä ihmiset poikkeavat radikaalisti. Ihmiset itse asiassa, mikä ehkä oli ainakin minulle uutta tietoa, niin tämän takia, että on opittu ruokkimaan vierotuksen jälkeen, myöskin vierottavat lapset hyvin aikaisin. Simpanssi emot yleensä imettävät noin 5-vuotiaaksi. Ihmisen emot metsästäjäkeräilijäkulttuureissa se on yleensä noin 3-4, jonka jälkeen tulee seuraava lapsi. Me lisäännymme huomattavasti nopeammin kuin nämä meidän lähisukulaiset, joka juuri selittää sitä myöskin sitä laajaa leviämistä. Se, että me luomme systeemin, millä ruokitaan lapsia, on tietenkin ehkä myöskin johtanut periaatteessa siihen, että me syömme yhdessä, me ruokimme toisiamme, me annamme ruokaa, ja tämä anteliaisuus vaikuttaa olevan yksi niin kuin ehkä avain. Siinä me eroamme näistä kahdesta lähisukulaisesta. Bonobot on rauhaa rakastavia ja sympaattisia, simpatit on fiksuja ja leikkisiä, mutta ne eivät ole anteliaita. Ne eivät ole kiinnostuneita siitä, mitä toinen haluaa. Niiden anteliaisuutta on toki tutkittu, ja se voi toteutua, jos on hyvin selvä strategia siitä, mitä mä saan seuraavaksi. Ja se myöskin toteutuu, jos sitä todennäköisemmin, mitä lähempänä toinen on omaa sukua, niin merkittävällä tavalla, että niitä ei kiinnosta yhtään se, joka ei ole ihan lähintä sukua. Ja tässä me todella poikkeamme. Meillä on tapa kutsua ihmisiä syömään, jakaa ruokaa, syödä samalta lautaselta, pitää huoli siitä, että kaikki saavat. Anteliaisuus on niin kuin iso ominaisuus siinä, että se edellyttää, että mä olen kiinnostunut ja ymmärrän, mikä on toisen tarve. Ja tämä kiinnostus toisen tarpeeseen niin kuin on paljon helpompi toteuttaa, mikäli toinen ilmaisee sitä. Meillä on monia tapoja ilmaista, joita meidän sukulaisilla ei ole, joista yksi perustuu siihen, että meidän kasvot on paljastettu, miestenkin ainakin niillä, joilla ei nyt partaa ole, niin yläkasvot. Ja meidän silmien ympärillä olevat ilmelihakset ovat moninkertaisesti herkemmät kuin esimerkiksi simpanssilla. Meillä on ääni, joka on aivan erilainen. Meidän niin kuin äänen käyttö mahdollistaa tunteiden viestinnän tasolla, joka ylittää tutkijoiden mukaan kaikki muut eläinlajit. Sen sävykkyys, sen mahdollisuus kuvata tunteita, joka on tärkeä vain, jos me oikeasti olemme kiinnostuneita toisen tunteista. Kiinnostus toisen tunteista, kiinnostus toisen tavoitteperistä, ajatuksista, intentioista, eli tämmöinen jaettu tietoisuus näyttääkin olevan nyt se ydin, jossa me eroamme meidän rakkaista lähisukulaisistamme. No, onko tämä yleistä vai onko tämä vain niinku kulttuurin tuomaa? Se on vähän hassu kysymys, koska jos olisi kulttuurin tuomaa, niin silloin sit esiintyisi joissakin kulttuurissa, mutta ei toisissa. Sen sijaan antropologit ovat hyvin systemaattisesti osoittaneet, että joka ikisessä tutkitussa ihmiskulttuurissa, samoin historiassa, joka ikisessä tunnetussa kulttuurissa, ihmiset ovat arvostaneet anteliaisuutta, arvostaneet jakamista, syöttäneet samalla tavalla lapsia tämän vierotuksen jälkeen. Ja tämä Akaheimon isä, Etibe, tyttärensä kanssa tässä, niin kuvaa hyvin
heimoa, jossa anteliaisuus ja toiselle jakaminen on korostunutta. On monia muitakin nimenomaan tuolla lämpimissä ympäristöissä eläviä heimoja, joille vieras sanana ei esiinny sillä tavalla kuin mitä se meidän kulttuurissa esiintyy, vaan vieras on se, jonka me olemme kutsuneet, vaikka hän on sattumanvarainen olento, joka on vaeltanut viidakosta. Ja siinä mielessä mä niin kuin jotenkin ihastuin, kun mä tietenkin kun lukee englanninkielistä tekstiä, niin siellä korostettiin se, että niin kuin meillä on stranger, joka on siis tämmöinen muukalainen vieras, ja sitten on guest, joka on kutsuttu sisään. Mutta näissä kielissä ei ole, vaan se sama sana kuvaa ihmistä, joka on vieras, tai ihminen, joka on kutsuttu. Mutta niinhän se meillä Suomessakin. Vieras on vieras. Ja silloin minulle tuli sen tunne, että Suomi on jollain tavalla juureva. Mielenkiintoista oli, että myöskin Englannissa tämä ero ilmestyi vasta 1000-luvun, niin kuin tässä vasta keskiajan aikana. Eli ihminen, joka tulee, joka on täysin mulle tuntematon lähtökohtaisesti, on kuitenkin oikeutettu olemaan mun kiinnostuksen kohteena ja mun anteliaisuuden kohteena. Tässä tulee minusta ihmisen lajin erityinen hyvyys, vaikka se on hautautunut moniin myöhempiin kehityksiin, johon mä palaan myöhemmin. Miksi vanhemmuus? Mitä tekemistä anteliaisuuden ja vanhemmuuden kanssa on? Vanhemmuuden tietenkin prototyyppi, meitä kaikkia koskettava, lämmittävä, maailman kuvatuin motiivi, Madonna ja lapsi, lähtee siitä, että kaikilla nisäkkäillä on anteliaisuutta, koska emot ovat anteliaita poikasiaan kohtaan, mutta vanhemmuus on ihmisellä kuitenkin sillä tavalla mielenkiintoisesti erilaista kuin simpansseilla ja bonoboilla, että onkin ehkä parempi katsoa toista apinalahkoa tai toisia apinoita, jotka niin ikään ovat anteliaita, ovat kiinnostuneita toisen hädästä, kun toinen ilmaisee, piipittää jotain, niin täysin vieraskin aikuinen voi ojentaa hänelle hedelmän tai sille hedelmän. Langurit Intian alueella, joissa pentu on tehty erityisen viehättäväksi niin, että kaikki naaraat ja myöskin nuoret urokset kilpailee siitä, kuka saa napata tämmöisen syötävän suloisen pennun syliin. Meillä ihmisillä myöskin pennut ovat hyvin suloisia, erityisen pyöreitä, erityisen suurisilmäisiä, erityisen pusuhuulisia. Ja tällä, monessa kulttuurissa niitä vielä oikein niin kuin puetaan söpösti, eikö niin, tämmöisiin kaikenlaisiin söpöihin, myssyihin ja muihin, jonka tehtävänä voi olla varmistaa se, että kaikki, jotka katsovat, niin ovat lähtökohtaisesti kiinnostuneita. Tamariinit ovat toisia, jossa hoidetaan yhdessä maailman pienimmät apinat, käpiömarmosetit ja mun suosikit titiapinat, joka on tässä alhaalla. Titiapinat ehkä sen takia, että tämä on titiapina isä ja titiapina isät kantavat pentua noin 98% ajasta. Emot toki imettävät, koska se on nyt emojen erityisoikeus, mutta isät mustasukkaisesti pitävät kiinni pennusta, koska se tuntuu niin mukavalta. Näillä lajeilla on jotain muutakin yhteistä. Se, että ne on kiinnostuneita toisten hädästä, ovat anteliaita, on yksi oleellinen yhteys. Toinen on se, että niillä tuppaa olemaan pitkiä parisuhteita. Tässä on vanha titiapina eläkkeellä oleva pariskunta, joka eläkkeellä siinä mielessä, että ne eivät enää lisänny, mutta muut pitävät niistä huolta, että kun ne eivät saa juuri kerättyä ruokaa, niin niille tuodaan. Tämän kuvan erityinen merkitys minulle on tässä, kun vaimoni Anna-Maija, joka on täällä, niin opiskeli samaan aikaan kuin minä. Me istuttiin vierekkäin lattialla, yleensä nojaten seinään, ja haaveiltiin siitä, että minulla olisi hännät, jotka voisi kietoa yhteen, niin että kun molemmilla on se oma juttu, niin olisi se sellainen tuntuma siitä, että me ollaan yhdessä. No tämmöisiä kauniita häntiä meillä nyt ei vielä ole. Eli, niin. Tuli seuraava, Bowlbyn jälkeen niin kuin seuraava oleellinen löytö, joka ehkä henkilöityy näihin kahteen ihmisen, Sarah B. Hardin ja Melvin Connerin. Sara-kirja Mothers and Others, äidit ja muut, oli käänteen tekevä. Tutustuin hänen täällä Suomessa, hän oli pitämässä Edward Westermark-luentoa Suomen antropologisessa seurassa. Ja Melvin Connerin kirja The Evolution of Childhood, lapsuuden evoluutio, on järkälle. Hän kirjoitti sitä 30 vuotta, siinä on niin kuin uskomaton määrä tietoa. Melvin on antropologi, joka
jonka kaipuu ja halu auttaa lapsia oli niin suuri, että hän opiskeli sen jälkeen lastenlääkäriksi ja jatkoi työtä kentällä, niin sitten lastenlääkärinä. Sara oli primatologi eli kädellistutkija, joka kiinnostui juuri niistä langureista ja niiden erityisestä vanhemmuudesta. Koska siihen aikaan kirjoitettiin systemaattisesti, että apinat ovat tällaisia yksiäitisiä, yksiemoisia, koska kaikki tutkitut lajit olivat, mutta langurit eivät olleet. Ja hän loi 90-luvulla yhteisöllisen lisääntymisen teorian, joka erottaa näitä erityyppisiä apinalajeja. Yhteisöllisiä lisääntyjiä on muuallakin, on monet koiraeläimet. Ehkä paras esimerkki on afrikkalaiset shakaalikoirat, joille jälleen kerran yllättäisesti esiintyy samoja asioita. Siellä tuodaan ruokaa pennuille vierotuksen jälkeen. Siellä monet suut ruokkivat monia suita, monet suut sen takia, että se ruoka tuodaan tietenkin suussa pureskellaan ja vähän sulatellaan ja sitten annetaan toisen suuhun suoraan. Niillä myöskin on hyvin tiiviit sosiaaliset suhteet ja pitkä lapsuus. Norsut ovat tällaisia. Norsuissa on norsuilla osoitettu olevan erityistä kiinnostusta toisen ilmaisemiin hätäviesteihin, mitä simpansseilla ei ole. Ne tekevät paljon, näkevät paljon vaivaa, voidakseen auttaa jotakuta, joka on jäänyt jälkeen. Meillä on paljon kuvia gorillaemoista ja simpansseemoista, jotka tekevät tämän, mutta vain omalle lapselleen, ei muille. Surikaatit, eli tämmöinen mungoheimo Kalaharissa, heillä on osoitettu yksi toinen, joka myöskin nyt otetaan uutena teemana tähän erityiseen inhimillisyyteen, joka on opettaminen. Ja mä itse sidon opettamisen itse asiassa ihan samaan kuin ruoan jakamisen. Se on anteliaisuutta, jossa annetaan niin kuin itsestä omaa energiaa, omaa ikään kuin panosta toisen hyvinvoinnin eteen. Ja surikaateilla on osoitettu, kuinka siellä systemaattisesti ja määrätietoisesti opetetaan pentuja syömään skorpioneja, jotka on parasta ruokaa Kalaharissa. Skorpionit on hirveän myrkyllisiä, jos sitä vaan lähtisi suoraan metsästämään, niin siihen kävisi huonosti, mutta se opettaminen, joka ei suinkaan ole oman emon opettajuutta, vaan siellä on niitä, jotka on kehittyneet taitavammiksi opettajiksi. Siellä on opettajaluokka, ihan niin kuin meillä ihmiselläkin, jotka pitää huolen, että pennut saavat nämä oleelliset taidot. Mutta toisin sanoen, anteliaisuus ylipäänsä, opettaminen, toisen niin kuin vieminen uusille alueille näyttää olevan yhteistä. Ja tässä anteliaisuudessa niin näkyy se tarve ymmärtää toisen mieltä, ymmärtää mitä se toinen voisi haluta. Tässä ehkä minusta toteutuu mielen jakaminen, tämän pienen tytön ihastus kukkaan, halu jakaa sitä, tuoda iloa, mielihyvää äidille. Muistuttaa siitä tosiaan, että jakaminen ei suinkaan ole ruoan jakamista, vaan innostuksen, ajatusten, intentioiden päämäärien. Tässä näkyy hyvin jaettu mieli, nautinto kauneudesta, nautinto myöskin odotuksesta. Ja tämä yhteinen ja anteliaisuus korostuu sitten ruoan jakamisessa. Mä palaan vielä siihen siksi, että ruoan antaminen toiselle todellakin on eläinkunnassa äärimmäisen harvinaista. Missään muussa lajissa ei ole voitu osoittaa, ei myöskään näillä äsken mainitsimilla sosiaalisilla lajeilla sitä, että pienet lapset antaisivat oma-aloitteisesti, vapaaehtoisesti, halulla omaa ruokaa toiselle. Tämä on jotenkin syvällä ihmisyydessä. Ja mä uskon, että tämä liittyy ylipäänsä lapsilla osoitettuun erityiseen ikään kuin kiinnostukseen toisen tahtoa ja halua kohtaan ja ymmärrykseen, että mun kuuluu auttaa, mun kuuluu antaa. Mä palaan tähän vielä vähän myöhemmin, koska Sara Hardin ja Melvin Connerin oppien jälkeen niin törmäsin 2000-luvun alussa Kylie Hamlinin laboratorion löydöksiin pienten lasten hyvän tahtoisuudesta, eli pienten lasten prososiaalisuudesta. Ja se oli mullistavaa, kun tietenkin muut on kasvatettu niin kuin suurin osa länsimaalaisia hyvinkin vahvassa kristillisessä traditiossa, jossa lähtökohtaisesti uskotaan, että ihminen on paha, kunnes ihminen kasvatetaan hyväksi, piiskataan hyväksi, kuritetaan hyväksi, joka vitsaa säästää se lastaan vihaa. Ja ajatus siitä, että ihmisessä on peruspahuus ja kasvatus tuo hyvyyden, niin
kääntyi mun mielestä näiden tutkimusten myötä. Ja yhtäkkiä maailma taas näytti erilaiselta. Näissä tutkimuksissa osoitettiin, että niin pienistä lapsista kuin osataan tutkia. Aluksi tutkittiin 8-10-kuisia, sitten 6-kuisia, sitten on katsottu 3-kuisten reaktiota. Kun he näkevät tapahtuvan jotakin, missä heille täysin vieressä, täysin niin kuin, et, niin kuin, ei kukaan, siinä on hahmo, jolla on ihmismäiset silmät, käsinukke tai joku tällainen näin, yrittää tehdä jotakin. Ja toinen tulee siihen niin kuin tilaan ja lähtee auttamaan, jos se onnistuu. Tai toinen tulee ja estääkin sitä tapahtumista. Eli toinen ei onnistukaan tekemään sitä, mitä hän yritti tehdä. Ja on katsottu, miten lapset reagoivat näihin asioihin fyysisesti, eli sydämen, sykkeen, verenpaineen nousun kautta. Ja miten he sen jälkeen reagoivat näihin hahmoihin, hyväntahtoiseen hahmoon ja pahantahtoiseen tai haittaavaan hahmoon. Ja hyvin yksiselitteisesti lapset kumartuvat kohti hyvän tahtoista, haluavat olla kontaktissa siihen ja väistävät ja varovat sitä, joka on yhden kerran haitannut toista siinä, mitä toinen yritti. Tietenkin jotkut skeptikot sanovat, että se johtuu vain siitä, että ne lapset haluaa nähdä, että päästään mäkeen ylös tai että laatikon kansi aukeaa. Mutta kun tietenkin hyvät tutkijat tekevät samat asiat ilman, että niillä on ihmismäisiä silmiä hahmoilla, niin osoittautuu, että mitään väliä ei enää ollut. Eli lapset nimenomaan reagoivat siihen, että joku, joka näyttää ihmiseltä, haluaa jotain ja häntä kuuluu auttaa. Jos häntä ei auteta, niin se toinen ei ole kiva. Ja tässä, että toiset on kivoja, tai normi on olla kiva, ja toiset ei ole kivoja, niin tähän korostuu myöskin ihmisen erottelu meihin ja muihin. Koska lapset alkavat suhtautua niihin, jotka on kiusannut, jotka ei ole niin kuin me torjuvasti, niitä ei kuulukaan enää seuraavassa hetkessä auttaa. Tässä tulee minusta kasvatuksen ydintehtävä. Ei niinkään opettaa, mikä on hyvää, ja opettaa, että toista kuuluu auttaa, vaan auttaa lapsia hahmottamaan, että se muiden ryhmä onkin suurempi kuin mitä he niin kuin lähtökohtaisesti ajattelevat. Jos yksi on kerran mokannut, se ei tarkoita sitä, että hänet saa jättää vaille apua ja tukea. Koska kun aikuinen on tullut mukaan näihin ja sen jälkeen sitä kiusaajaa tavallaan tuonutkin toisen läheisyyteen, että toinen tulee sille kiusaajille olemaan kiva, niin sen jälkeen lapsi nappaa uudemman kerran tämän kiusaajan mukaan siihen kivojen joukkoon. Eli me voimme aikuisina auttaa, ja mä uskon, että se on kasvatuksen perustehtävä, laajentamaan sitä ymmärrystä, että niin kuin toista voidaan auttaa olemaan kiva, ja sen jälkeen hän saattaa taas olla ihan mukava. Tällä tavalla se sosiaalisille lajeille, yhteisöllisen lastenhoidon lajeille ominainen auttavaisuus ja toisen suuntautuminen muodostuukin saman tien keinoksi auttaa lapsia kohti hyvää. Nämä lapinat, joita mä äsken näytin, ne langurit, tamarinit, marmoset, titiapinat, ovat siis ytimeltään lajeja, jossa vanhemmat hoitavat pentuja yhdessä. Ja siitä sana yhteisöllinen vanhemmuus. Mä en niin kuin, et, voiko se todella olla avain? Jos se on avain, niin kuin mä uskon Connerin ja Hardia lukeneena, että se on, niin silloin mitä se merkitsee meille? Mitä se merkitsee sille, että millä me voimme vahvistaa hyvän tahtoisuutta yhteiskunnassa, miten me voimme vähentää pahan tahtoisuutta, miten me voimme lisätä sitä, että ihmiset kokevat olevansa osa joukkoa ja vähentää sitä, että he kokevat jäävänsä joukon ulkopuolelle. Koska tähän samaiseen yhteisöllisen vanhemmuuden perusoletukseen kuuluu myös käänteinen varjopuoli, niin kuin kaikessa luonnossa. Ei ole yhtä ratkaisua, joka on aina hyvä. Sen kääntöpuolesta yhtä lailla maksavat pienet lapset, niin kuin sen hyödyistä hyötyvät pienet lapset. Yhteisöllisen vanhemmuuden lajeissa on nimittäin tyypillistä, että jos vanhempi ei löydä sitä sosiaalista tukea, mitä hän tietää tarvitsevansa, niin lapsi hylätään. Ei ole mielekästä yrittää tehdä semmoista, mikä ei vain voi onnistua. Ei voi onnistua hoitamaan lasta yksin. Tähän perustuu kuuluisa sanonta, koko kylä tarvitaan lapsen kasvattamiseen. Titiapinat tietää sen, marmosetit tietää sen ja myös ihmiset tietää sen. Koska tässä
tulee nyt siihen käänteiseen ristiriitaan, joka on meidän ja simpanssien tai bonoboiden välillä. Ihmiset kaikissa tutkituissa kulttuureissa, kaikissa ajoissa voivat hylätä lapsiaan, ovat hylänneet lapsiaan, ovat surmanneet lapsiaan, ovat kohdelleet lapsiaan kaltoin, kun taas sitä ei luonnollisissa havainnoinnissa simpanssiyhteiskunnissa nähdä. Siellä sitoudutaan lapsiaan yksiselitteisesti, riippumatta siitä, onko se oikea sukupuolta, onko siellä 6 vai 4 varvasta, onko se niin kuin laiha ja surkea ja sen takia niin kuin kasvun suhteen epäluotettava, onko se sairastunut, menettänyt jalkansa. Näitä kaikkia pentuja hoidetaan ihan yhtä sitoutuneesti kuin niitä, joiden kaikki fyysiset ominaisuudet ovat hyvät. Ihmisillä näin ei ole. Kulttuurissa tyypillisesti toisia lapsia jätetään vähemmälle hoidolle silloinkin, kun niitä ei suorastaan voida jättää kuolemaan, niin vähempi hoito esimerkiksi johtaa siihen, että jo toisissa kulttuureissa tyttövauvat kuolevat paljon useammin kuin poikavauvat, koska poikavauvoille annetaan enemmän ravintoa ja tyttövauvoille vähemmän. Tämä on myöhemmän kasvatuskulttuurin tulosta, missä pojat ovat erityisen arvostettuja ja tyttöjä ei niin arvosteta. Mulle se, että aikanaan olin mukana 8-vuotiaan tytön kuolemaan johtaneiden tapahtumien tutkintalautakunnassa ja jouduin tutustumaan sen kautta myöskin kaltoinkohtelun teoriaan, niin tämä oli niinku oleellinen havainto. Miten se voi olla, että kaikki vanhemmat haluavat lapsilleen hyvää? Se minusta omassa praktiikassani on täysin selvä, että ne vanhemmat, jotka ovat onnettoman huoneja täyttämään sitä, mitä lapsi tarvitsee, silti haluaisivat olla siinä parempia, haluaisivat onnistua, haluavat lapselleen hyvää. Miten sitten lapsia kohdellaan niin kaltoin? Ja jos otetaan yhteisöllisen vanhemmuuden niin kuin perusoletus, että mun kuuluu saada apua, mun kuuluu tietää, että mulla on tukiverkosto. Jos mä en tiedä, niin mun stressi nousee korkealle, jolloin se, joka sitä stressiä aiheuttaa, joutuu usein maksamaan hinnan. Ja useimmiten se on oma lapsi, joka konkreettisesti aiheuttaa. Lapset ovat stressaavia, se on ihan tarkoituskin. Hyvä stressi on hyvä auttaa meitä aikuisia ja kasvamaan. Mutta liikastressi kapeuttaa toimintamahdollisuuksia, saa meidät kovin helposti turvautumaan taistelepakene toimintoihin ja se, jota vastaan sitten tämä suuntautuu, on oma lapsi tai oma puoliso. Mä uskon, että tämä on myöskin lähisuhdeväkivallan oleellinen asia, koska tietenkin omalta puolisolta odottaa eniten sitä tukea. Ihan niin kuin titi ja pinat odottavat, että isä hoitaa sen isän jutun, eli kantaa sitä pentua ja mä hoidan mun jutun, eli imetän. Ja serkut ja kumminkaimat tuo sitten ruokaa meille kaikille, koska tämä on se perusoletus. Eli simpanssit eivät hylkää, vaikka olisi kuinka raskasta. Ja tämä simpanssiemon yksinäisyys, mikä minusta tässä kuvassa hyvin näkyy, on riipaisevaa. Hänellä on aivan liikaa kuormaa. Yksi pentu on jo iso, toinenkin on jo aika hyvässä kasvussa, mutta ensimmäinenkään ei jätä rauhaan, vaan roikkuu siinä selässä. Mutta emo pitää niistä huolen. Kuka häntä auttaisi? Ei hän kaipaa. Pennujen hoidossa ei tarvita toisia. Minusta tämä kaksi elementtiä voi selittää ihmisen pahuutta. Yksi on se, että mun täytyy saada apua, kun mä sitä tarvitsen, muuten mä suuntaan sen hyökkäyksen toisia kohtaan. Toinen on se, että koska ihminen on niin taitava pienimmästä asti huomaamaan, mitä toinen ajattelee ja miten toinen suhtautuu minuun, niin ihmisellä päinvastoin kuin esimerkiksi meidän lähisukulaisilla häpeäreaktiot korostuvat. Eli kun mä en tule otetuksi vastaan, kun mä en saa sitä vastaanottoa yhteisöön, niin mä käännyn koko yhteisöä vastaan. Kullervon tarina, tragedia on hyvä esimerkki siitä. Kouluampumiset, josta tässä on kuva, miten nuoret rohoittavat toisiaan, on toinen esimerkki. Kouluampujat ovat systemaattisesti tutkimuksissa kokeneet itsensä syrjään sysätyiksi, yhteisön kuulumattomiksi, yhteisön sivuun jättämiksi. Ja silloin se raivo kohdistuu ei siihen emoon, vaan koko yhteiskuntaan.
Siis simpanssilla tämmöistä ei ole, ei näy olevan psykopatiaa, ei näy olevan lasten kaltoinkohtelua. Ja nämä liittyy tunnetusti toisiinsa, koska kaltoinkohtelu lisää häiriintyneen kiintymyksen määrää dramaattisesti. Ja häiriintynyt kiintymys ainakin mun ymmärryksen mukaan on edellytys sille, että voi kehittyä tilaan, jossa ei välitä toisen tunteista, koska omista tunteista ei ole välitetty. Miten sitten tässä 2010-luvun Suomessa kannattaisi toimia? Nämä esimerkit, joita mä aion käyttää, niin mä katson niitä sen siitä suunnasta, että millä tavalla me voimme toteuttaa yhteisöllistä vanhemmuutta. Millä tavalla me voimme varmistaa, että vanhemmat saavat sitä apua ja tukea, jota he itse kokevat tarvitsevansa. Ei sitä, jota me ajattelemme, että on kohtuullista, koska meidän yhteiskunnassamme on hyvin paljon sellaista välttelevän kiintymyksen perusajatusta, että kunkin kuuluu pärjätä omillaan. Yksin selviämisen eetos on syvällä suomalaisuudessa. Ja sitten, joka voi toimia silloin, jos on kaukopartiomiehenä jossain rajojen niin kuin linjojen takana. Mutta se on hyvin vaarallista, kun se otetaan vanhemmuuteen, äitiyteen ja isyyteen. Ja nämä esimerkit on ihan vain ehkä vähän niin kuin sattumavaraisesti sellaisia, mihin minä olen törmännyt, jossa me yhteisöllisen vanhemmuuden ajatusta ja sitä, että jokaisen kuuluu tulla autetuksi joukkoon. Siinä kaksi eri puolta. Yhteisöllinen vanhemmuus suojelee lapsien ympärillä olevia aikuisia siinä, miten he voivat antaa lapsille oman kapasiteettinsa mukaan huomiota ja myötätuntoa. Kun taas syrjään jätetyksi kokemus on se, jossa autetaan niitä, joiden on vaikea tulla joukkoon, tulla hyväksytyksi, autetaan heitä toimimaan tavalla, joka tukee toisia. Isyys on tärkeä. Meidän täytyy tehdä sellaisia suunnitelmia, jossa tai semmoisia poliittisia ratkaisuja, jossa isät saavat olla enemmän pienten lasten kanssa. Vertaileva kulttuuritutkimus sanoo, että ne kulttuurit, joissa isät liittyvät vahvasti mukaan lastenhoitoon, tyypillisesti ovat sallivampia kulttuureita lasten käyttäytymisen suhteen ja vähemmän aggressiivisia sekä heimon sisällä että ulospäin. Ja tämä ei ole yllättävää. Tämä sama asia tiedetään näistä muista yhteisöllisen lajin apinoista, että urokset, jotka niin kuin kinuaa saada niitä poikasia syliinsä ja kantaa niitä, niin nuhkiessaan poikasia saavat hormonaalisen muutoksen kohti enemmän yhteisöllisiä, enemmän läheisyydessä mielihyvää niin kuin herättäviä oksitosiinia ja prolaktiinia, ja niiden testosteronitaso, joka liittyy aggressioon, vähenee dramaattisesti. Tämä on voitu myös osoittaa ihmisillä. Miehet, jotka saavat nuuhkia vastasyntyneitä, heidän testosteronitasonsa tippuu ja heidän prolaktiinimääränsä nousee. On melkein mahdotonta ajatella, että tämä ei vaikuttaisi siihen aggressiivisuuteen, jota yhteiskunnassa helposti on. Eli mä uskon, että kun siirryttiin metsästäjäkeräilijäkulttuureista, jossa tyypillisesti oli hyvin tasainen työnjako ja hyvin tasainen jakautuminen naisten ja miesten välillä, naiset itse asiassa tyypillisesti keräävät enemmän ruokaa tai tuovat enemmän ja luotettavammin kaloreita kuin miehet, jotka silloin tällöin onnistuvat metsästyksessään. Mutta oleellista on se, että siellä miesten ja naisten välinen jako oli hyvä ja naisten tarvitsema tuki lasten kasvatukseen varmisti, että siinä oli äitejä, sisaria, tätejä ja muita ympärillä ja monessa heimossa, niin kuin akaheimossa, isät. Siirryttiin viljelykulttuureihin, jossa pitikin enemmän ja enemmän suojella omaa omaisuutta, koska viljely merkitsi, että säästettiin, niin kuin varastoitiin omaisuutta, mitä metsästäjäkeräilijäkulttuureissa ei tehdä. Ja tämä varastointi teki mahdolliseksi toisten käydä ryöväämässä, joka teki tarpeelliseksi olla puolustamassa sitä, joka synnytti miesyhteisöjä, jotka olivat tässä puolustamiskentässä parempia, jolloin miehet vieraantuivat enemmän lastenhoidosta. Me emme enää tarvitse sitä. Eli meidän on mahdollista valjastaa se valtava potentiaali, joka on siinä, että isät voivat olla enemmän mukana, muun muassa varmistamalla, että isyysvapaat tulevat merkittäväksi osaksi meillä ehkä ainakin siihen suuntaan kuin Ruotsissa, ja että ennen kaikkea miespuolisten alojen työntekijät
tulevat maksamaan samalla tavalla vanhemmuusmaksuja kuin naisvoittoisten alojen työntekijät, että se ei kohdistu yksittäiseen vanhempainlomaan, vaan se kohdistuu yhteisöllisesti, yhteiskunnallisesti kaikkiin. Toinen esimerkki on neuvolatyö ja neuvolan laajat terveystarkastukset, jotka otettiin käyttöön joitakin vuosia sitten, jossa nimenomaan ja systemaattisesti kutsutaan isiä mukaan ja jossa huomio onkin koko perheen hyvinvoinnissa, eikä vain lapsen taidoissa ja kehityksessä. Ja koko perheen hyvinvointi on keskeinen keino koittaa löytää sitä, esittää se kysymys perheelle, mitä te tarvitsette, voidaksenne paremmin. Koska tuen täytyy lähteä koetusta niin kuin, ja ilmaistusta tavasta, millä mä haluan sitä tukea, mitä mä niin kuin tarvitsen voidakseni taas toimia niin semmoisena vanhempana kuin mä haluan. Kiva koulu on hyvä esimerkki siitä, miten voidaan systemaattisesti ja niissä kouluissa, joissa käytetään vuosi toisensa jälkeen niin kuin myös menestyksellisesti, vähentää niiden nuorten ja lasten määrää, jotka kokevat olonsa ulkopuoliseksi. Siten mä uskon, että se vähentää väkivaltaisuutta ja lisää hyvän tahtoisuutta yhteiskunnassa. On toisia toimintatapoja, jotka menevät tätä vielä vähän pidemmälle. Yhteispeli on hyvä esimerkki, joka on tämän THL:n sisällä kehitetty. Meidän äitinsä, henkinen äiti Tytti Solantaus on tultavasti täällä myös, niin, jossa rakennetaan hallitusti ja niin kuin määrätietoisesti luokan yhteishenkeä. Me olemme yhtä, me kuulumme yhteen. Eli lähdetään niin kuin hyvää vahvistamaan eikä pahaa vähentämään. Ja varhaiskasvatus, ylijohtaja Erhola viittasi, että mä olen tohtorikoulutettava. Oleellista on se, että mä en ole lääketieteessä, vaan kasvatustieteessä. Ja kiinnostus siihen, miten pienten lasten päivähoidossa voidaan toimia lasten kannalta hyvin, heräsi tässä. Mä halusin saada toisen näkökulman lapsuuteen, semmoiseen, jossa lapsi on osa ryhmää. Kiintymysteoria unohtaa lasten keskinäiset suhteet ja niiden merkityksen, ihan niin kuin se unohtaa naisten vaihtevat tarpeet, ei vain olla lapsen kanssa, vaan toteuttaa jotakin itselleen tärkeää, jonka mun äiti opetti mulle hyvin. Tässä on pieni videopätkä sellaisesta kehittämisprojektista, jonka olemme Helsingin yliopistossa apulaisprofessori Niina Sajaniemen kanssa tehneet LASSO-kehittämishankkeessa lasten stressin säätely ja oppiminen. Siellä luodaan tapaa, jolla autetaan varhaiskasvatuksen henkilökuntaa näkemään, mitä se on, kun huomaa toisen viestin ja vastaa siihen tavalla, joka auttaa hänet takaisin olemaan osa ryhmää. Tämä nimittäin merkitsee, että ei niin, että yhden aikuisen pitää olla juuri yhtä lasta varten, vaan että lapsiryhmä toimii turvalähteenä, kunhan siinä pysyy mukana. Ja tässä pienessä videopätkässä mä ehkä demonstroin teille sitä, millä tavalla tätä työtä tehdään, millä tavalla me lähestymme sitä, että lapsi tulee hänen niin kuin ydinviestinsä siitä, että mä en pärjää, nyt mä mokasin, mä jään ulkopuolelle, miltä se näyttää ja miten se korjataan ja miten se vaikuttaa. Ja nyt Riika, jos sopisit vähän valoja pienemmälle. Niin. Eli näihin kaikkiin videoihin, joita käytetään opetuksessa, on tietenkin vanhempien ja näiden varhaiskasvatuksen henkilökunnan lupa. Ja tässä on siis lastentarhanopettaja Maija, ja ihan tyypillinen aamupiiritilanne. Sallivuutta kuvaa se, että tämä Maija-tyttö täältä ei jaksa olla tässä piirissä, lähtee toiseen tilaan, mutta Maija hoitaa häntäkin, ja tässä alkaa laulu. Kuka saa lorupussin kurkistaa, tillin tallin. Tässä hyvin tyypillinen. Valtteri on hyvin innokas, temperamenttisesti nopeasti syttyvä lapsi. Hän oli jo kerran saanut ne tässä aikaisemmassa vaiheessa. Nyt on Leijan vuoro. Mutta oleellista, ja tämä on hirveän tärkeä syy, miksi varhaiskasvatus tekee lapsille hyvää. He oppivat, millaiset niin kuin toimintatavat palvelevat koko ryhmässä, ei vaan mikä toimii minun kannaltani. Mutta otetaan vielä tämä uudemman kerran siten, että näette tämän Valtterin reaktion. Siinä näkyy prototyyppinen ihmisen häpeäreaktio.
mä mokasin. Ei ollut mun vuoro, mutta mä yritin ottaa. Ja mihin se johtaa? Siis vajoamiseen maanrakoon. Häpeä on vaarallinen tunne. Kaikki, jotka on lukenut Kalevalaa, tietää Kullervosta. Häpeä raivo on syvintä inhimillistä raivoa. Et kun on tarpeeksi kokenut, että en kuulu joukkoon, en selviä, en pärjää, niin silloin millään ei enää ole mitään väliä. Silloin lähetetään sudet syömään lemminkäisen äiti, tai silloin lähetetään, surmataan itse ja oma sisko. Walterin häpeäreaktio oli hyvin pieni. Mutta Maija toimii siinä äärimmäisen taitavasti, tietämättä mitä hän tekee. Tämä on niinku oleellista, kun me katsotaan näitä videoita varhaiskasvatuksen henkilökunnan kanssa, niin he niinku, ei tuommoista voi tajuta, että onhan vaan tekee aivan oikein. Suurin osa ihmisistä nimenomaan tekee hyviä asioita, ja kun he näkevät sen, että mikä on hyvää, niin sitä voi vahvistaa. Eli, ups, anteeksi. Toni. Kuka saa loru pussiin kurkistaa, tillin tallin tömpsis. Leija saa loru pussiin. Eli te huomasitte, miten Maija muutti ääntä. Eli samalla kun laulu jatkui, se oli tämmöinen tyypillinen, kaikki on hyvin ja kaikki on iloista, mutta ei enää ollutkaan, koska Walterilla kaikki ei ollut enää hyvin. Niin hän, leija saa. Eli se myötätunto oikein niin kuin valuu paksuna siirappina tämän laulun kautta. Samoin hän kääntää katseensa Walteriin. Et sen sijaan, että hän laulaisi Leijalle, no mitäs tässä tapahtuu Leijan kannalta? Onko tämä niin kuin paha asia? Ei. Se on näkynyt toistuvasti, että kun joku lapsi tarvitsee apua ja aikuinen pysähtyy ja auttaa häntä, niin muut lapset antavat sille rauhan, ovat kiinnostuneita, usein kerääntyvät ympärille katsomaan sitä, antamaan sille vahvistuksen, mutta myös oppimaan sille, miten tämä tehdään. Ja tämä jatkuu vielä hetken, koska Walteri ei ihan vielä lohdutu. Ajaa, tämä menee aina alkuun, mä oon pahoilla, niin mä luulin, että mä pystyn hallitsemaan. Tillin tallin tömpsis, leija saa, loru pussiin kurkistaa, tillin tallin tömpsis. Valtteri, kato, Leija sai ottaa nyt lorun, kun Leija ei ollut vielä saanut yhtään lorua ottaa. Niin, kohta saa Valtteri ottaa, jos jaksetaan vielä niin pitkään. Katsotaanko mitä tänne Leijan on? Mikä sieltä tuli? Anne! Mikä tää on? Anne! Mikä tää on? Hän keskeyttää sen, mikä on etenemässä, ja käyttää hetken. Siis tässä on kysymys niin kuin muutamasta kymmenestä sekunnista, joka menee siihen, että hän varmistaa Walterille, että et Leijankin täytyy saada, ja että et sä saat vielä uudemman kerran, jos me jaksetaan. Ja hän tekee kosketukseen kontaktin suoraan vain Walterin, ja muut lapset odottavat hyvin rauhassa, jonka jälkeen Walteri nousee. Nyt jos mä onnistun, niin mä teen hypätä ajanpuutteen takia vähän. Nyt tässä mä pahoin, tässä ääni ja kuva ei mene ihan yksin. Me aamulla oli vähän vaikeuksia saada tätä ollenkaan pelaamaan, mutta katsotaan, paraneeksi näin. Eli Leijan vuoro on ollut ja nyt sitten. Ja nyt jälleen kerran Walterin innokkuus, niin kuin he heitti häntä kohti sitä ennen kuin oli vuoro. Mutta tällä kertaa sen yhden kerran avun jälkeen hän pystyi odottamaan, hän odotti. Ja Maija teki sen, joka musta niin uskomattoman taitavaa. Hän ei antanutkaan heti, vaan hän vähän pitkitti. Tämä on lapsen säätely, sisäisen säätelykyvyn vahvistaminen. Walteri, ennen kuin Maija oli valmis, niin hän ehdotti, että jos nyt ennen kuin Walteri taas pahoittaa mielensä. Mutta sitten mentiin eteenpäin. Walteri saa,
Loru pussi purkistaa. Ja näin se jatkuu. Toiset osaavat opettaa, toiset niin kuin pitävät huolta jostakin muusta. Ymmärtäisimme neuvolatyön, mikä oli se yksi esimerkki neuvolan hyvästä kehityksestä. Ymmärtäisimme yhteisöllisen opiskeluhuollon merkityksen. Ymmärtäisimme lastensuojelun. Se on osa yhteisöllistä vanhemmuutta. Ja paras esimerkki siitä on lastensuojelun läheisneuvonpito, jossa sen sijaan, että lastensuojelu vain päättää tehdä jotakin, niin se antaa vanhemmille mahdollisuuden niin kuin tuetusti koota ympärille kaikkia mahdollisia ihmisiä, jotka voivat auttaa ja etsiä ratkaisu, mitä voidaan tehdä, ettei lasta tarvitsisi ottaa huostaan, koska yhteiskunta on vastuussa siitä, että niin kuin jatkuvassa kaltoinkohteluympäristössä oleva lapsi niin tulee pelastetuksi. Mutta jos nämä ymmärretään sille, että me olemme osa sitä, että vanhemmuutta ei voida koskaan poistaa keneltäkään, mutta jokainen vanhempi tarvitsee tukea, kuka enemmän, kuka vähemmän, mutta jokainen tarvitsee. Ja että oikeastaan voidaan laajentaa saman tien siihen, että myöskin jokainen lasten kanssa työtä tekevä varhaiskasvattaja, opettaja tarvitsee tukea. Ja ehkä siihen liittyy tämä mun niin kuin viimeinen kuva siis muistutuksesta siitä, että tässä tapauksessa Merisaukon emo niin kuin tukee omaa poikastaan pysymään kuivana ja paistattelemaan auringossa. Samalla tavalla vanhempi, joka on uppoamassa omaan stressiinsä, opettaja, joka on uppoamassa, neuvolaterveydenhoitaja, tarvitsee yhteisön ja yhteiskunnan tukea siihen omaan äärimmäisen tärkeään työhön, joka on oikeastaan juuri se, mikä pelastaa meidän yhteiskunnan. Et meidän yhteiskunnassa se, että vanhemmuus nähdään yhteisenä ja yhteisöllisenä projektina, on ratkaisu. Sen takia mä uskoisinkin, että seuraava vaihe kiintymysteoriaa, mitä kohti mä koitan tätä viedä, on yhteisöllinen kiintymysteoria. Miten me ymmärrämme sitä, miten ihmiset rakentavat turvaa verkostoissa ja ihmisyhteisöissä. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Mä oon hirveän iloinen, että Ilari lupasi vetää tätä keskustelua. Mä odotan paljon. Mä oon saanut niin tavattoman paljon niin eri alojen ihmisiltä urani aikana. Ja olen iloinen siitä, että nyt kolme mun arvostamaani viisasta ihmistä tulee katsomaan kukin omasta suunnastaan. Yleisö on sitten... No, mä en puhu mitään. Ilari juontaa. Kiitos, isä. No ihan ensin pidemmittä puhetta, niin toivottaisin erittäin lämpimästi tervetulleeksi meidän panelistit. Professori Kirsi Tirrin, professori Pertti Panola ja emeritusprofessori Tom Arnchillin. Ja voitte sieltä ottaa... Voitte ottaa siitä sopivat paikat itselleen, niin tässä on kuitenkin yksi unohdus, joka on se, että isä et pääse vielä Pälkähästä, vaan pyydän sinut tänne neljänneksi. Mennäkö tähän eteen vai taakse? Istu. Joo, istukaa. Keskellä vai rivin päälle? Ei, menkää sitten siihen. Mä sain tässä kauniin kukan, niin mä oon sen takana. Oho, en olekaan. Kiitos isä todella suuresta tarinasta siinä mielessä, että se liittyy sekä sinun lastenpsykiatrina että sinun isänä, mutta myös ehkä mielenkiintoisella tavalla meihin kaikkiin. Mä ajattelin, että juoni tässä keskustelutuokiossa, johon meillä on vielä mukava 45 minuuttia ainakin aikaa, olisi se, että tässä aluksi meidän kolme panelistia pääsevät kommentoimaan niin, että mä tässä esitän suhteellisen avoimen kysymyksen teille kaikille, jota kautta voitte lähestyä aihetta ja sitten joko puhua tai kysellä toisiltanne juuri niin kuin haluatte, eli käytännössä
käytännössä freestyle on tuo teema. Me sitten jossain vaiheessa tulee myös aikaa yleisökysymyksille, varmasti ei yhtä paljon kuin me kaikki toivoisimme, mutta siinä vaiheessa kun siirrytään kahvitteluihin, niin sitten vaan piiritystaktiikalla ottakaa Jukasta ja panelisteista kiinni ja jatkakaa kyselyä. Sen verran voin sanoa, että isäni ei mieluummin keskustele kuin ei keskustele näistä asioista vielä lisää. Mun ennen kuin mä siirryn paneeliin, niin mä haluaisin isä sulta kysyä ihan suoraan ensimmäisen tämmöisen pienen avauksen. Eli jos mitä mä kuulin äsken tässä luennossa, oli aika laaja kehityskaari sekä meidän viimeisen 100 vuoden aatehistoriassa että meidän ihmisen monen miljoonan vuoden evoluutiossa, joka lähestyy siitä, että vaikka Bowlby on ollut tärkeä vaikuttaja omasta mielestäsi varmasti äärimmäisen hyvän asian taustalla siinä, että lapsia kohdellaan hellästi, lapsia ei lyödä meidän kulttuurissa, niin samaan aikaan Bowlby noin vain sitä yhtä kiintymyksen kohdetta äitiä liian keskeiseen rooliin, niin ei niin, että äiti ei olisi tärkeä, vaan niin, että ihmiset, toisin kuin simpanssit, niin ovat tällaisia yhteisöllisiä vanhempia. Ja että tätä kautta pystytään ymmärtämään sekä sitä, miten meidän palvelut pitäisi nykyään tuottaa, voidaan myös ymmärtää sitä, miten ihmiset kehittyvät näin eriskummallisiksi, altruistisiksi henkilöiksi. Ja mietin, että voisitko vielä vähän jakaa ihan vaan niin kuin kuvaillen sitä, että miltä esimerkiksi tämmöisissä antropologisissa tutkimuksissa tämä yhteisöllinen vanhemmuus näyttää, että jos meidän nykyyhteiskunnassa niin kauniisti toi esille sen, miten opettajat ja lastentarhaopettajat ja kummit ja ystävät voivat olla näitä niin kuin tämmöisiä allo-emoja, kuten tutkimuksissa sanotaan. Niin mutta miten ihan niin kuin juurillaan, miltä tämä niin kuin ihmisen vanhemmuus sitten normaalisti, mitä se käytännössä merkitsee, että ollaan yhteisöllisiä vanhempia esimerkiksi metsästäjäkeräilijäkulttuurissa? Metsästäjäkeräilijäkulttuurit on toki hyvin monenlaisia, mutta että niitä voidaan myöskin niin kuin vetää yhteen. Ja tyypillistä sen lisäksi, että lapset ovat aika, heidän toimintaansa ja heidän olemistaan suhteen ollaan aika sallivia, on se, että heitä esitellään hyvin aarhaisessa vaiheessa hyvin monelle. Että se ryhmä, se heimo on keskeisesti siinä toisessa heimossa ihan niin kuin rituaalisesti jokaisen kodin, jokaisen niin kuin majan edustaja tulee tervehtimään vauvaa, siis vauvaa, joka on vastasyntynyt, ja hänelle niin kuin siitä lähtien kerrotaan, että nämä ovat sinun ihmisiäsi, ja oleellista on se, että kuka tahansa, joka näkee vauvan niin kuin satuttavan itsensä tai joutuvan vaaraan, niin ottaa joko lohduttaakseen tai niin kuin auttaakseen, ettei vaaraa tapahdu. Ehkä oleellista niin kuin eroa niin kuin simpansseihin on juuri siinä, että kaikissa mun tuntemissa kulttuurissa niin äidit etsivät näitä toisia. Eli ei välttämättä ole niin, että rituaalisesti kaikki tulevat, mutta että äidit tarvitsevat sen, joka ottaa vauvan syliin heti alussa. Se on usein joku naispuolinen avustaja, nykyään onneksi me isät päästään synnytykseen ja me saadaan ottaa vauva suoraan. Mutta että simpansiemot esimerkiksi varjelevat visusti, eivät anna irti itsestään vastasyntynyttä kuukausiin. Että se pitää olla tässä kiinni. Ihmiset tarvitsevat. Ehkä se oleellista, että ihmiset tarvitsevat etäisemmän tavan olla kosketettuina, ja se yksi elementti, johon en ehtinyt tuossa mennä, oli kieli, joka oli se, että se teoria siitä, että kieli syntyy juuri siitä tavasta ja tarpeesta olla etäisemmin yhteydessä. Eli kun istuu jossain maassa ja siinä on ympärillä ihmisiä ja haluaa tietää, missä itselle turvallinen ihminen on, niin ääntelee ja kuulee, kuka vastaa tavalla, joka niin kuin tuntuu, joka vauva pystyy huomaamaan, että on vastaus minulle, jolloin hän rauhoittuu. Eli tämä niin kuin jokeltaminen on pohja sille, että me ollaan lähdetty ylipäänsä jakamaan sisäisiä tiloja kielen kautta, ja siinä meidän kieli eroaa oleellisesti esimerkiksi opetettujen simpansseja, jotka pystyy kyllä oppimaan viittomakielen, mutta ne käyttävät sitä lähinnä asioiden ohjaamisen, anna toi, tee toi, avaa toi, kun taas meillä kieli alun perin suuntautuu kiinnostukseen siitä, että kuuleeko kukaan, minkälaista mulla on, ja mä huomaan sen siitä, miten hän vastaa.
uskotko, että musiikki liittyy evolutiivisesti samaan? Joo, uskon, mutta ei ole mun ala. Kiitos. Seuraavaksi mä voisin mennä siksakkia, eli professori Kirsi Tirri. Kasvatustieteessä on paljon erilaisia suuntauksia ja varmasti erilaisia jopa dogmeja tällä hetkellä, joista en itse osaa juurikaan sanoa paljon, mutta se, minkä ihan Helsingin Sanomia lukemalla ja itsekin koulua käyneenä voi sanoa, että Suomessa on ollut aika erityistä se, miten meillä on ollut hyvin vahvat luokat. Niin esimerkiksi mä muistan, että menin Kiinaan itse kesäopintoihin vuosi sitten, ja kiinalainen professori kertoi meille siitä, että miten Kiina on ainutlaatuinen maa, koska missään länsimaissa ei esimerkiksi ole luokkakokouksia. Ja sain sitten siinä innoissani nostaa käden, jos se kertoo, että meillä Suomessa kyllä on. Miten, jos odotetaan tällainen ajatus siitä, että ihminen on hyvin syvällisesti yhteisöllinen eläin, ei ainoastaan, että me eletään yhteisössä, vaan niin, että lapsia kasvatetaan yhteisössä, niin miten sä näkisit, että suomalaisessa koulutuksen menestystarinassa, mutta myös ehkä suomalaisessa koulutuskäytäntöjen murroksessa, tämä yhteisöisen vanhemmuuden ajatus on näkynyt ja tulee näkymään? Eli ollaanko selvästi siirtymässä kauemmas siitä ajatuksesta, että opettaja olisi tämmöinen allo-emo, ollaanko siirtymässä lähemmäs sitä ajatusta? Ja miten ylipäänsä näet, että tällä hetkellä tämmöinen koulutuskenttä niin, on ottaa tietoisesti tai tietämättään huomioon näitä ajatuksia yhteisöllisen vanhemmuuden tärkeydestä ihmisellä? No, ensinnäkin, kuuluuko tämä mikrofoni vai ei? Eli mitenköhän tämän saisi kuulua? Viimeistään voin antaa tämän. No niin. Joo, kiitos. No, ensinnäkin mä haluaisin korostaa sitä, että meillä Suomessa nyt otit Aasian tähän niin kuin vastakohdaksi, niin meillä todellakin on tällainen kokonaisvaltainen kasvatus. Eli ihan kansakuntana me lähdetään siitä, että emme kasvata vain älyä tai pelkästään kognitiivista puolta ihmisessä, vaan kokonaisvaltaisesti kaikki puolet, emotionaalinen, sosiaalinen, eettinen, biologinen ja jopa spirituaalinen puoli. Ja tällä en tarkoita pelkästään uskontoa, vaan tarkoitan henkisyyttä. Että me tullaan siihen, että mikä on elämän tarkoitus ja mikä minun paikkani tässä maailmassa on. Ja nyt meidän opettajat koulutetaan, mä oon itse opettajan kouluttaja, 800 opettajaa opetan joka vuosi, ihan sieltä lastentarhan opettajasta aikuiskoulutukseen. Ja on sitten matematiikan opettaja tai musiikin opettaja, niin kaikki ovat kasvattajia. Ja itse asiassa opettajatkin ovat tällaisia yhdessä kasvattajia, he tekevät tiimityötä. Eli tämä ei ole enää semmoista, että yksi opettaja siellä sooloilee, vaan yhteistyössä. Samoin moniammatillinen yhteistyö. Mä oon tosi iloinen ja onnellinen, että Jukka Mäkelä on meillä kontribuoinut kasvatustieteellisessä tiedekunnassa, tullut mukaan ja tuonut tätä biologista puolta, lääketieteellistä puolta, ollut aktiivisesti mukana. Ja mä olen itse omilla luennoillani opettanut tällaista pyöreän pöydän keskustelumallia, joka olisi juuri tätä yhdessä tekemistä. Eli kun siellä kouluyhteisössä esimerkiksi tulee joku ongelma, tai täytyy keskustella, että mitkä on meidän yhteiset päämäärät, arvot, niin silloin kouluyhteisöllä olisi tämmöiset valmiudet, että laitetaan pystyyn pyöreän pöydän keskustelu. Ja siinä keskustelussa on mukana opettajia tietenkin, ilman muuta myös oppilaita. Siellä voi olla koulupsykologi ja vanhemmat mukana. Mitä pienempi lapsi, sitä tärkeämpää, että se vanhemman ääni kuuluu. Ja sen lisäksi olisi niin tärkeää, että siellä olisi mukana niin sanottu kriittinen ystävä. Eli joku, joka tulee vähän ulkopuolelta. Ja jossain tapauksessa mä tiedän, että tämä on toiminut. Esimerkiksi Meri Rastila on hyvin monikulttuurinen koulu. Siellä on kuulkaa ollut luterilaisen kirkon diakonissa. Eli vaikka siellä on muslimioppilaita, niin on kelvannut luterilaisen kirkon diakoni, joka on tullut ja auttanut perheitä. Se on toiminut hyvin. Jossain muualla tämmöinen ei toimi, voidaan kutsua nuorisopoliisi, voidaan kutsua lääkäri. Eli kaikki, jotka ovat nuoren ja lapsen ja perheiden asialla. Tällaista moniammatillista yhteistyötä. Ja minusta on erittäin hyviä merkkejä, että tämä meillä Suomessa nyt on toteutunut. Kaikki ollaan yhteisellä asialla. Eli hyvin positiiviset näkymät on.
Okei, kiitos. Mä voisin seuraavaksi ottaa sitten Pertti. Täysin sitten, jos nyt oltiin hyvin käytännöllisesti Suomessa 2010-luvulla, niin mennään sitten dioja vähän taaksepäin evolutiiviseen näkemykseen. Darwinille itselleen näitä suuria mysteereitä oli juuri altruismi, ja kyllähänkin jonkinnäköistä ryhmävalintaa vähän niin kuin yritti ilmeisesti mallinnella, jos olen ymmärtänyt oikein. Mutta sitä pidetään edelleenkin tämmöisenä tärkeänä ilmeisesti biologisen tutkimuksen kohteena, että miten altruismi on kehittynyt evoluutiossa. Ja mä auttaisin tällaisella aika laajahkolla kysymyksellä, mutta kuinka nyt puhutaan apinoista, hyvin kehittyneistä apinoista, kuten ihmisistä. Miten näkisit ihan yleisesti, että miten vanhemmuuden mallit on otettu huomioon, jos on otettu huomioon keskustelussa siitä, miten altruismi on kehittynyt? Eli onko tällaista tutkimusta ollut, ja miten ylipäänsä näetkö, että vanhemmuudelle annetaan tarpeeksi roolia näin yleisesti biologisessa evolutiivisessa tutkimuksessa? Kiitos. Jos mä nyt aloitan ensinnäkin onnittelemalla Jukkaa sekä omasta puolestani, että yliopiston nimissä voin varmasti sanoa, että olemme todella iloisia. Kiitos, siitä, että tämän tyyppistä ajattelua viljellä Helsingin yliopiston piirissä. Kiitos tästä tilaisuudesta. Tämmöisen hyvin konkreettisen kontrolloidun biolääketieteellisen aivotutkimuksen tekijällä on tässä nyt iso riski joutua tietämättömyyden aiheuttamaan ahdinkoon ja turhan pitkälle omalle epämukavuusalueelle, mutta jos mä yritän ensin sanoa jotakin tästä Ilarin esittämästä kysymyksestä, kyllä mä uskon, että altruismi ei ole ollut tällainen mikään päämäärä, ja että se on, jos tarkastellaan hyvin laajalti esimerkiksi eläinkunta, niin se on kehittynyt hyvin monta kertaa erilaisissa tilanteissa. Siis tämmöinen yhteisöllinen jälkeläisten hoitaminenhan on hyvin tavallista eläinkunnassa erittäin laajalti, ja toisaalta sitten sellaisen kokeellinen tutkiminen on aika haasteista, että mikä sen merkitys on, koska eläimillä yleensä se on tämmöinen yhteisöllinen jälkeläisten hoivaaminen on kehittynyt sellaisena adaptaationa hyvin pitkän ajan kuluessa, että jos se sitten kokeellisesti poistetaan, niin tuloshan ei ole kovin edullinen lajin säilymisen kannalta. Se on ihan selvä. Ja jotta tavallaan pystyisin palauttamaan tätä keskustelua osittain siihen, sen tyyppisiä asioita, joista minulla on itselläni ehkä eniten kokemusta, yritin tarkastella myöskin sitä, mitä tällaisesta asiasta on aivotutkimuksen piirissä selvitetty. Ja nythän täytyy heti sanoa, että sellaisissa malleissa, joita yleisesti käytetään aivotutkimuksessa, joka on aika pitkälle mennyt ihan käyttäytymisenkin osalta, niin tämä on vaikeasti tutkittavissa, koska ne lajit, joita yleisesti käytetään, on sen tyyppisiä, että niille tämä yhteisöllinen hoitaminen ei ole mitenkään ominaista esimerkiksi hiirillä ja rotilla, joita pystytään ylläpitämään. Eli sieltä ei ole kovin paljon sanottavaa, mutta jos ajatellaan ylipäätään tämän varhaiskehityksen aikaista toimintaa suhteessa käyttäytymiseen ja aivojen toimintaan ja omia lasten kasvatukseen myöhemmin, niin siitä sellaisesta on hyvinkin paljon sitten tutkimustietoa. Ja yleisesti ottaen voidaan sanoa, että tällä hetkellä se tutkimus on hyvin intensiivistä, se alkoi ehkä 60-luvulla. Tällä hetkellä tiedetään oikein selvästi tuskin kukaan enää kiistää sitä, etteikö varhaiskehityksen aikana saatu hoiva ja fyysinen kontakti olisi hyvinkin tärkeä aivojen ja käyttäytymisen kehittymiselle jatkossa. Ja niitä mekanismeja tunnetaan tällä hetkellä varsin hyvin. Ne haitalliset vaikutukset, jotka tällaisesta hoivatta jäämisestä aiheutuu, niin ne välittyy esimerkiksi väliaivojen pohjassa olevan hypotalamuksen kautta. Se on selviä solumuutoksia, selviä hormonimuutoksia, neuroendokriinisia sisäeritysvaikutuksia. Ja tunnetaan paljon hormoneja ja niiden reseptoreita, joihin kohdistuvat vaikutukset sitten välittää sitä, että esimerkiksi pienenä hoivatta jääneet rotat kehittää stressin käsittelyn tai hyvinkin lievän stressin tuloksena aikuisena, ryhtyy käyttäytymään tavalla, joka muistuttaa paljon depressiota, mitä taas hyvin hoivatuilla rotilla ei havaita. Ne selviää siitä erittäin hyvin. Ja tavallista enemmän hoivatut rotan poikaset puolestaan kehittyvät aikuisiksi, jotka tavallista paremmin vielä tätä kestävät. Sellaiset hormonit kuin kortikotropiinivapauttajahormoni ja kortisoli on hyvin tärkeitä
tässä suhteessa. Kaikki eivät ehkä sitä tiedä, että nämä lisämunaisesta erittyvät hormonit vaikuttaa suoraan aivoihin, juuri niihin aivorakenteisiin, jotka vaikuttavat esimerkiksi muistiin, stressin sietoon, erilaisiin reaktioihin, emotionaalisiin toimintoihin, esimerkiksi mantelitumakkeen kautta. Ehkä mä en mene kovin pitkälle tässä nyt, mutta sitä puolta tunnetaan todella hyvin, ja se tiedetään myöskin, että sen hoivan antajan ei tarvitse olla oma biologinen äiti. Siinä on ihan tarkoituksenmukaista varmasti, että haahkat esimerkiksi kerää poikasensa melko isoiksi poikaslautuiksi, joita yhdessä hoidetaan, ja telkät käyvät varmuuden vuoksi monimassa myös naapurin pönttöön, eivät luota omiin vanhemman taitoihinsa. Eli se on kyllä hyvin laajalti tiedostettu, tavallaan tiedostettu lainausmerkeissä eläinkunnassa. Kiitos. Kiitos Pertti. Itse asiassa mä voisin ihan hyvin lyhyesti Pertti vielä jatkokysymyksen antaa tästä sulle, joka, jos mennään ihan yhteisöllisestä vanhemmuudesta, mennään ihan siihen perusasiaan, joka on se, no varsinkin Bowlbyn alleviivaama kiintymyssuhteen, turvallisen kiintymyssuhteen merkitys, niin ihan lyhyesti, mitä sanoisit tämmöiselle skeptikolle, joka sanoi, että ei meillä ole mitään tietoa siitä, että lapsen vähän kurittaminen tai muu, niin ei olisi nyt jotenkin ihan hyvä tapa kasvattaa, niin sä toit jo esille niin kuin paljon näkemys siitä, että meillä on kyllä tietoa siitä, että hyvä varhaislapsuus on arvokasta, mutta jos sä kohtaisit skeptikon kadulla, joka sanoo, että mun mielestä se on ihan lellimistä, niin mitä sanot, mikä on se yksi asia, mitä heidän kannattaa muistaa siinä vaiheessa? No eihän tämä ihan helppo kysymys ole vastattavaksi, sillä monestakin syystä, että tietenkin jos ajatellaan niin, että se oli, että tällainen käyttäytyminen, huono heittelijättö käyttäytyminen, erilainen kohtuuton rankaiseminen ja epäoikeudenmukainen kohtalo olisi nyt sitten jossakin tapauksessa tutkittavana, niin voidaan hyvin ajatella, että jos sillä on geneettinen tausta, niin se sama geneettinen tausta on sitten myöskin, on siis sekä vanhemmilla että lapsilla, ja silloin se voisi yhtä hyvin väittää, että se aiheutuu tästä geneettisestä taustasta kuin siitä koetusta käyttäytymisestä. Mutta se, mitä ilman muuta voi sanoa, että koeläintutkimukset, jotka on tehty kontrolloidusti, olosuhteissa viittaa ilman muuta siihen, että on mitattavia vaikutuksia, mitattavia eroja populaatiolla, jotka on, tai siis ryhmässä, joka on saanut hoivaa ja ryhmässä, joka ei ole saanut hoivaa. Ja ne on mitattavia suureita synapsien määriä, hermosolujen toimintaa, reseptoria, aktivaatiota, kaikenlaista, mitä pystytään mittaamaan. Tietenkin voidaan aina sanoa, että tämä ei päde ihmiseen, mutta aika monet asiat ovat päteneet ihmiseen. Mutta ongelmahan on tietenkin se, viimeinen ongelma on se, että tämän tyyppistä kokeellista tutkimusta ei voi tehdä ihmisiä. Kiitos paljon, professori Pertti Panula. Sitten emeritusprofessori Tom Arnchill. Tiedän, että olet aatehistoriasta, et vain kiinnostunut, vaan myös sinä hyvin ansioitunut ja yhteiskuntatieteilijä. Mä itse opiskelin filosofiaa ja psykologiaa ja ihmettelin sitä, kuinka vähän filosofian historiassa koskaan on oikeastaan pohdittu vanhemmuutta länsimaisen filosofian historiassa. Mä luin Bertrand Russellin kirjan aiheesta, joka oli oikein tervetullut pieni tämmöinen tuulahdus lapsuuden ja vanhemmuuden käsittelyä länsimaisessa filosofiassa, mutta hirveän vähän on omin käsiin tätä tarttunut. Miten nykyyhteiskunnassa lapsille länsimaissa annetaan suuri rooli? Miten näkisit tämän tämmöisenä aatehistoriallisena jatkumona? Miten ollaan tultu siihen, että nykyään lapsia hoivataan, lapsille annetaan semmoinen oikeastaan kaikista niin kuin arvokkain status meidän yhteiskunnassa, joka ilmeisesti ei läheskään aina ole ollut näin. Useinhan lapsia on pidetty just vähän niin kuin alemman tason kansalaisena, jotka nyt jos selviävät, niin selviävät. Ja sitten, sitten mitä vanhemmat ja ansioituneimmat ihmiset ovat, niin sitä arvokkaampia he ovat. Eli siis miten näkisit, että tämmöinen lapsuuden arvostaminen ja vanhemmuuteen panostaminen on noussut niin tärkeäksi asiaksi, kun se nykyyhteiskunnassa meillä on? Jaha, ryhdynkö vastaamaan tuohon? Sitä ennen kuitenkin suuret kiitokset Jukka kutsusta ja todella hienosta luennosta. Oli kiva. Kuuluuko tämä muuta? Kuuluuko tämä? No niin, tämä kuuluu vähän paremmin. Eli paljon kiitoksia Jukka. Ja siis olen oppinut tuntemaan Jukan melko seikkaperäisenä henkilönä, joka ottaa selvää. Meillä Oulussa oltiin yhdessä luennoimassa ja sulla oli tehtävänä siellä pohtia sitä, että mitä tiedetään erilaisten palvelukäytäntöjen vaikuttavuudesta ja tämmöisestä niin kuin
vaikuttavuudesta myöskin siis taloudellisessa mielessä. Ja sitten sä olit ottanut sitä selvää ja hyvin seikkaperäisesti. Ja nyt tuossa luennossa totesit, että tässä ihmisapinoiden erkaantumisessa, siitähän on vasta 6-7 miljoonaa vuotta, ja sitten etenit johdonmukaisesti tähän loppuun asti. Jukalle se oli vain 6-7 miljoonaa vuotta, mutta tällainen Jukka onkin. No taitaa olla suvussa lisääkin seikkaperäisiä henkilöitä, tuo kysymys oli melko perinpohjainen. Jos mä yritän siis niinku yhteiskuntatieteiden näkökulmasta niinku sen, että siis niinku vanhemmuus, okei, milloin siis ylipäätään vanhemmuus ilmaantuu yhteiskuntatieteiden alalle tai filosofia-alalle, niin kuin viittasit vähän käsitteenä, tai siis puhuttiin lapsen vuosisadasta kasvatustieteessä ja tämmöistä, että lapsuus ilmestyy yhtäkkiä. Ja tämä tuo mulle mieleen siis niin kuin ennen kaikkea tämmöisen, siis sen verran olen saanut rokotusta Foucaultta, että siis niin kuin, että käydään tämmöiseen genealogiaan siitä, että milloin ylipäätään joku käsite ajankohtaistuu ja mikä on se hanke tai projekti, jossa sitä käytetään. Nyt tulee mieleen sekin, kun mantelitumakkeen takana sijaitseva Foucault täällä kuunteli Jukan luentoa, ja tämä niin kuin, ei homunkulus, vaan mikähän Foucault-kulus täällä toteaa, että käytetäänkö tässä biologiaa, että tai luontoa, viitataanko luontoon niin kuin selitysperustana. Ja Foucault ilmaisi tässä mahdollisesti, ainakin minun sisäisesti Foucault sanoi, että sellaista kuin luonto ei ole. Että on siis vain yhteiskunnan luonto silloin, kun ihmiset sitä lähestyy. Että me lähestymme aina sitä kulttuuriolentona. Meillä ei ole sellaista, jos me tämmöistä keskustelua käymme, meillä ei ole sitä mahdollisuutta, ettemmekö kävisi sitä yhteiskunnassa, yhteiskunnallisena olentona, ja se on jollakin tavalla yhteiskunnallisesti tematisoitunut asiaksi. Kyllä. Ja tässä mielessä siis on vedottu luontoon vaikka minkälaisten kasvatusperiaatteiden taustalla, vaikka ei olisi ehkä vanhemmuutta nostettu käsitteeksi tai lapsuuttakaan käsitteeksi, vaan on siis erilaisia vaikkapa uskontoihin liittyviä tai muuten kulttuurin sisälle vietyjä käsityksiä, jotka ovat siis erotteluja oikeasta ja väärästä, hyvästä ja pahasta, moraalisesta ja moraalittomasta ja niin edelleen. Aina tällä tavalla siis on tematisoitu joku asia, se on tematisoitu. Ja minusta toi Jukan tematisointi oli todella tyylikäs, koska siis siinä on myöskin, sä ilmaiset myöskin, minkä hankkeen palveluksessa sinä haluat olla ja koet olevas. Eli siis se, tavallaan se konteksti on samalla tuotu siinä esille, että etsitään keinoja tuottaa sellaisia tekijöitä, jotka vois turvata onnellisempia seurauksia, ei ainoastaan yksilöille tai pienyhteisölle, vaan laajemminkin yhteisölle, ja viittasit sotiinkin asti. Ja että tämä on se niin kuin yhteiskunnallinen projekti, jossa sä koet, näin mä käsitin, olevas mukana. Ja tässä mielessä siis niin kuin hyvä, tässä käytetään biologia, tässä tulee esiin, tässä tematisointuu vanhemmuus, lapsuus ja näin edelleen. Mutta todellakin siis niin kuin, jos ajattelee, mun aatehistoriallinen tuntemus ei siihen riitä, mutta että milloinka tematisoituu nämä kysymykset, niin kyllä ne mun käsittääkseni tulee ennen kaikkea siis suurten kaupunkiyhteisöjen järjestelmien myötä, jossa Jukka jo viittasi siihen, että sotien liittyminen siihen tai aggressiivisuuden liittyminen siihen, että toisten viljavarastot voidaan käydä tyhjentämässä, mutta myöskin pitää varata niin kuin klaanin tai suvun tai näin edelleen hallinnassa olevat viljelysmaat ja koko infrastruktuuri kuljetuksiin ja varastointineen ja niin edelleen, ja siihen liittyy sitten perhemuodostuksen, sukumuodostuksen ja niin edelleen, myös kasvatusperiaatteiden tulo, mutta ne kodifioidaan aivan eri kielellä, sinne ei siis tule termiä lapsuus tai vanhemmuus tai näin edelleen. Milloinkahan vanhemmuus olisi pulpahtanut esiin? Hirmu myöhään, todella myöhään tässä mielessä.
Kiitos paljon, professori Tom Arnchill. Tässä vaiheessa antaisin panelisteille vielä aivan hyvin lyhyen puheenvuoron tai kysymyksen, jos haluatte esittää Jukalle vielä joku tästä ennen kuin avataan yleisökeskustelu. No ehkä semmoinen ajankohtainen kysymys, että kuinka näet, että nämä kysymykset, jotka nostit esiin, tulisi ottaa huomioon nyt käytävässä keskustelussa siitä, miten meidän sosiaalijärjestelmää muutetaan? Mulla on semmoinen käsitys, että hyvin monenlaisissa järjestelmissä voidaan onnistua. Että tavallaan se... Et enemmän on kysymys siitä, että miten niiden sisällä ymmärretään funktiot. Mä itse uskon, että on suuri mahdollisuus, että sosiaali- ja terveyspalvelut organisoidaan riittävän isoihin osaamista riittävästi sisällä pitäviin yksiköihin. Eli pidän arvossa ensinnäkin sitä, että sosiaali- ja terveydenhuolto tuodaan yhteen, koska siinä tämä erittäin hedelmätön kahtiajako voi asteittain lähteä niin kuin löytämään dialogia keskenään niin entistä pidemmälle. Toinen on se, että uskon, että se ikään kuin on viisasta olla satsaamatta niin, kuin niin pieniin yksiköihin kuin mitä kunnat on. Samalla mä ajattelen, että olen huolissani siitä, jos mennään ajatteluun esimerkiksi lapsiperhepalveluissa valinnanvapaudesta siten, että ajatellaan, että perhe ikään kuin ostaa palveluita sieltä täältä, kun jos se sotii niin vahvasti tätä yhteisöllisen vastuun näkökulmaa kohtaan. Et kun perhe asuu jossakin, me olemme yhteisönä vastuussa siitä, että nämä lapset voivat hyvin. Jos ajatellaan palveluostamista, niin silloin tavallaan vanhempi voi tehdä sitä niin kuin ilman, että et siinä samanaikaisesti ottaa koko yhteisön mukaan. Mä olen iloinen siitä, että se ainakin kaatui sellaisena kuin miten sitä ruvettiin esittämään. Ja uskon, että se on niin kuin lapsiperhepalveluissa se olisi niin kuin erittäin haitallinen kehityslinja. Eli uskon hyvin pitkälle siis siihen niin kuin tematiikkaan, mikä on nostettu lasten ja perheiden palveluiden muutosohjelmassa esiin, jossa korostetaan yhteistyötä, jossa yksi suurimpia iloja minulle oli se, että se tapahtuu sivistys-, opetus- ja kulttuuriministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön yhteisenä kehittämissuuntana, koska silloin kun aikanaan tulin Stakesiin, niin mun mentorini Tytti Solantaus sanoi, että syvin kuilu valtionhallinnossa on Kirkkokatu, jossa toisella puolella on sosiaali- ja terveysministeriö, toisella puolella opetus- ja kulttuuriministeriö tai opetusministeriö silloin, ja ne samat teemat, joita silloin lähdettiin kehittämään, jossa korostui se, että lapsen niin kuin kehitystä voidaan tukea vain tukemalla niitä aikuisia, jotka ovat niissä kehitysympäristöissä, joissa lapsi kasvaa, niin se nyt jatkuu LAPE-ohjelmassa laajempana. Että tässä on mukana nyt sitten sivistystoimi. Siihen mä uskon, mutta, ja toivon, että siinä voidaan niin hyvin mallintaa toimivia ratkaisuja, että tulevassa sote-uudistuksessa ne tulee käyttöön. Professori Arnchill. Ja minulla tuli tämmöinen kommentti tässä mieleen nyt, kun tällä entisellä työpaikalla niin olen, vaikka en kyllä tainnut tässä talossa ehtiä juurikaan tehdä töitä, että yksi semmoinen riski näissä asioissa, kun tarkastellaan vaikkapa hyvin mennyttä kasvu-uraa lapselle tai huonosti mennyttä kasvu-uraa ja niin edelleen, on, että ne riskit sijoitetaan lapseen tai vanhempiin. Hmm. Ja sitten aletaan erotella, ketkä on riskilapsia, ketkä on riskivanhempia ja niin edelleen. Että siis miten ehdottomasti pitäisi pitää huolta siitä, että tarkasteltaisiin sitä, mitkä ovat palvelujärjestelmän riskit. Siis palvelujärjestelmän riskit siinä, että palvelujärjestelmä ei tue yhteisöllistä huolenpitoa, vaan yksilöllistä erottaa. Ja meillä on siis iso tieteellinen perinne siinä, miten me erotetaan siis. Nyt me ollaan tässä moniammatillisesti, mutta miten erotetaan biotieteet, psykologia, yhteiskuntatieteet, filosofia ja miten kunkin erikoisalan sisällä sitten jaotaan sillä, että ihminen on siis siivutettu ja kukin hoitaa omaa tonttiansa. Nämä on niitä riskejä. Kun tiede on rakennettu näin ja palvelujärjestelmä on rakennettu näin, niin nämä ovat niitä suuria riskejä, johon tämän laitoksen ja kollegoiden
soisi yhä enemmän kiinnittävää huomiota, että ei siis biologisoitaisi tai psykologisoitaisi tai niin edelleen ja eroteltaisi ihmisiä. Kiitos. En voi olla kysymättä. En voi olla kysymättä, se kuulosti niin todella mielenkiintoista. Se oli tämä yhteisöllinen kiintymysteoria. Voisitko vähän paljastaa, minkälainen se voisi olla? Kiitos. Mä uskon, että siinä täytyy ottaa huomioon se ihmisen kasvulle välttämätön hoiva, johon Pertti viittasi. Mutta ymmärretään, että, se, että sen niin kun kuuluu rakentua ikään kuin tämmöisestä kerroksista, tai niin kuin, et se, siitä vastaavat niin kuin tavallaan kaikki, jotka ovat kytköksissä tähän lapsen ja hänen perheeseensä. Jollakulla voi olla hyvin pieni vaikutus, mutta et sen niin kuin ymmärtäminen, että et miten esimerkiksi tervehtii vauvaa, joka on äidin sylirepussa, niin sillä voi antaa viestin, että mä näen teidät ja mä arvostan sitä, että tässä on taas yksi uusi yhteisön jäsen, koska jokainen lapsi tuo niin valtavan uuden potentiaalin meille. Me tarvitsemme sitä, että niin kuin uudet lapset tuovat uusia mahdollisuuksia, uusia ulottuvuuksia. Ja yhteisöllinen kiintymys, se on vasta, se on terminä nyt tänään esitetty, ja mä uskon, että se lähtee tästä niin kuin ajatuksesta, että me voidaan ymmärtää yhteisöllistä vanhemmuutta niin kuin suorina kontakteina lapseen, lasten keskinäisenä kontaktina, koska useimmissa yhteisöissä, Ilari kysyi siitä metsästä ja keräilijäkulttuurista, tyypillisesti niissä lapset ovat olleet keskeisiä kasvattajia ja myöskin keskeisiä kiintymyksen kohteita pienemmille lapsille. Niin, et niin kuin näille kaikille annettaisiin kunnia ja alettaisiin etsiä keinoja huomata niitä pieniä hetkiä, joissa lapset auttavat toisiaan, jossa joku tukee, niin kuin Maija tässä tuki Valtteria. Sieltä se lähtee, mutta ottaa, niin kuin antaa kunnia niille löydöksille, jotka kuvaavat varhaisten suhteiden pitkäaikaisvaikutuksia ja antavat kunnia sille, että näitä suhteita on lasten keskinäiset ja ympärillä olevien aikuisten ja myöskin aikuisten suhteet vanhempiin. Et siis se, et mihin Tom viittasi tässä, miten nähtäisiin, että meidän tehtävä on palvelujärjestelmässä ymmärtää meidän keskeinen tarve tukea vanhemmuutta ja tukea lasta ja pitää huoli siitä, että ketään ei jätetä ulkopuolelle, koska siinä alkaa pahuus nousta. Ulkopuolelle jääminen herättää meidän aivoissa hälytysjärjestelmät samalla tavalla kuin fyysinen kipu. Silloin on valmis puolustautumaan ja se on. Et kaikkein suurin uhka on jättää vanhemmat liian yksin, liian vähälle tuelle. Eli sanotko, että me kaikki voimme omalla tavallaan muuttaa tai mukauttaa käytöstämme ja kohdata lapset, kohtaamalla lapset avosilmäisesti ja tukemalla ystäviämme, jotka ovat juttelemalla vanhempia, lasten niin kanssa bussissa ja muualla ja sanomalla vanhemmille, kuinka kivan näköinen ja kuinka söpö ja kuinka hyvin hän käyttäytyy silloin, kun hän on hiljaa, kuinka hyvin hän käyttäytyy silloin, kun hän puhuu. Et jotenkin niin kuin ymmärrettäisiin, että se lapsi on, niin kuin, että vanhemmat tarvitsevat viestejä meiltä muilta, että tämä on hyvä juttu. Kiitos paljon panelisteille ja vielä kerran Jukka Mäkelälle. Meillä ei tässä enää kovin pitkä. Aina mennä kymmentyli asti. Joo, eli meillä ei ole kovin pitkää tovia ole, mutta meillä on tovi yleisökysymyksille. Ja oikeastaan nyt sieltä jo ensimmäinen käsi ehti täältä nousta. Meillä on kaksi mikrofonia ilmeisesti kiertämässä. Ja koska tämä videoidaan, niin jos odotatte, että saatte mikrofonia, testataan, että se toimii ennen kuin esitätte kysymyksen, niin myös meidän kanssa internetin välityksellä olevat vieraat kuulevat. Kiitos Jukka ja panelistit ja Ilari tosi mielenkiintoisesta tuokiosta. Hän on pannut tosi paljon ajatuksia liikkeelle ja Jukan kanssa on vuosikymmenien aikana eri tavoin tehty yhteistyötä ja kohdattu ja se on aina ollut inspiroivaa. Se mitä mä jäin miettimään on se, että mä oon itse lastenpsykiatri Merimari Turunen tehnyt ikäni lasten kanssa ja perheiden kanssa työtä. Et meillähän tämä ikään kuin
lapsiyhteisö tai lapsimaailma on tuttu ja keskeinen. Mutta että toistuvasti mä oon miettinyt, että tämä yhteisöllinen näkökulma, niin on myös riski, että tämä ikään kuin lapsimaailma jotenkin jää semmoiseksi lainausmerkeissä omaksi kuplakseen. Et jos ajatellaan koko yhteiskunta, koko meidän laajaa yhteiskuntaa eri toimintoineen, ja etenkin nyt ihmiset keski-ikä on noussut, jolloin se aktiivisen vanhemmuuden kausi, jolloin ollaan niin kun siinä hoivaroolissa tai vastuuroolissa, niin se suhteellisesti ihmisen elämässä lyhenee, ja suhteellisesti tulee koko ajan enemmän niitä ihmisiä, jotka eivät ole siinä roolissa. Niin millä lailla me onnistutaan niin kun pitämään tämä agendalla, millä me pystytään se vanhemmuus pitämään agendalla jatkossa, ja mä siihen odotan sinulta vastausta, mutta sitä ennen me on pienellä porukalla perustettu sellainen yhdistys, Vauva Suomi, joka nyt 29.9. viettää ensimmäistä kansallista vauvanpäivää ja sen jälkeen joka syyskuun viimeinen perjantai. Ja me on saatu mukaan kaikki Helsingin neuvolat, leikkipuistot, siellä on vauvafestait, seurakunnat, kirkkohallitus lähti, monet taot, Ensi- ja Turvakotien liitto, järjestöt, Marttaliitto. Ja meidän toiveena on juuri viisaasti se, mitä sanoit, että jokainen sinä päivänä, kun kohtaa vauvan ja vanhemman, niin ottaisi sen kontaktin, hymyilisi, tukisi, muistaisi, että miten ihana ja tärkeä, lumoava asia lapsuus, vauvuus meidän kulttuurissa on. Kiitos Merja-Maria, kyllä. Ja lapset tuovat iloa. Hyvyyden kasvu tulee minusta siinä, miten lapset ovat avoimia ja haluavat. Tässä on meidän vauvanpäivän juliste. Olepa se on nyt ensimmäinen, olet se, joka saa. Kiitos. Tämä oli hyvä asia, että iso vanhemmuus tuli esiin, koska siellä on yksi jälleen näitä ihmisen suuria biologisia mysteereitä, koska miksi meillä on niin pitkä aika siitä, kun ei enää niin kuin tuoteta omia lapsia siihen, että tyypillisesti elämä päättyy. Isoäititeoriat ovat niin kuin pääsääntöisesti korostaneet sitä, että sen takia, että äidit tarvitsevat tukea. Isoäidit ovat hirveän taitavia niin kuin ruoanhankkijoita, metsästäjä, keräilijä kulttuurissa yleensä, että ne tuovat enemmän kuin nuoremmat naiset tai miehet. Mutta oleellista on se, että he hoitavat lapsia. Mä tiedän, että Folkhälsanilla on kampanja, jossa etsitään vapaaehtoismummoja ja pappoja niin kuin lapsiperheiden elämään. Mä uskon, että tämä meidän niin kuin lohkoutuminen, mistä Tom on aina puhunut, niin nyt me ollaan lohkottu vanhuus erilleen pienten lasten kasvatukset, ja se on tyhmyyttä, se on suurta tyhmyyttä. Et siis näiden kahden ryhmän niin kuin saaminen yhteen, vanhusten viisauden tuominen ja kärsivällisyyden tuominen, koska isovanhemmat yleensä ovat paljon kärsivällisempiä kuin vanhemmat, sallivampia pienten lasten tohinoille, näin kulttuuritutkimuksessa ja näin mun omassa kokemuksessa. Mä jotenkin näette, että tätä pitää saada lisää. Lapset tulevat pysyvät mielessä, kun isovanhemmat puhuvat heistä ja vanhukset yleensä. Professori Niina Sajoniemi, teillä voi ottaa tämän. Joo, kiitoksia panelisteille ja kiitos Jukka. Ihana kuunnella. Tämä on ihan syvältä ominta itseänikin. Nyt oikeastaan semmoinen kysymys tai kommenttikysymys kaikille panelisteille, jotka liittyy tähän nykyyhteiskuntaan ja kasvatuksen ja koulutuksen maailmaan, kun nämä asiat on itsestään selviä, että tätä pitäisi juuri lisätä, tätä yhteisöllisyyttä, ja pitää huolta siitä erityisesti, että kukaan ei jää joukosta syrjään ja että kaveria ei koskaan jätetä. Ja sitten kun kuitenkin tässä maailmassa on trendejä, jotka vetää hirveästi poispäin siitä. Esimerkiksi nyt tämä tämmöinen ajatus, mikä menee varhaiskasvatuksessa ihan koko koulukauden yli, niin on valinnanvapaus ja se, että tavallaan tuetaan ihmisiä lähtemään siitä, mikä juuri itselleen on luontaista, juuri itselleen on kiinnostavaa, juuri itselleen on haluttavaa. Ja varhaiskasvatuksessa on tullut tämmöisiä trendejä, että valitaan pari, että saadaan valita oma rakas pari,
jonka kanssa sitten ollaan koko aika. Sehän on ihan vastakkaista tälle. Ja sitten on semmoisia ohjelmia, minkä toimintaperiaatteisiin kuuluu se, että jos joku tekee väärin, niin jätetään huomiotta. Ja tämmöiset asiat on kauhean siis niin kuin leviäviä ja hyvin tavanomaisia, ainakin varhaiskasvatuksen maailmassa. Ja sitten kun on tämä some- ja virtuaalimaailma, ja tämä en ole fundamentalisti, mutta kuitenkin se, mikä leviää, että ollaan somessa, tehdään siellä se, toisaalta voi lisätä yhteisöllisyyttä, toisaalta se aiheuttaa kuplia, jotka ihan varmasti romuttaa koko yhteisöllisyyden ja yhteisöllisen kiintymyksen kehittymiseen. Tähän mä toivoisin oikeastaan ihan jokaiselta jonkun kommentin, koska tämä, no niin, mä oon hiljaa. No niin, kiitos. Jos mä vaikka aloitan. Mä olen sitä mieltä, että meidän jokaisen tulee toimia niin kuin sillä sektorilla, missä me pystytään vaikuttamaan. Tämä on ihan jokaisen meidän asia, joka täällä on. Mä itse vaikutan tutkimuksen ja opetuksen kautta. Ja nyt ihan viimeaikaisin tutkimus, mitä mä oon tehnyt, liittyy tämmöisiin ajattelutapoihin, tämmöiseen mindsettiin. Että minkälainen mindsetti opettajilla, vanhemmilla ja oppilailla on. Ja siinä me ollaan pyritty jopa muuttamaan tällaisia mindsettejä. Eli kysymys on siitä, että uskotaanko me, että ihmisen älykkyys ja persoonallisuus voi kasvaa, kehittyä ja muuttua. Eli just jos joku on joskus kiusannut, niin uskotaanko, että tämä ihminen, hänestä voi tulla hyvä kansalainen ja hän ei kiusaa enää. Ja tätä me tehdään tutkimuksen kautta, tätä mä opetan. Se on hyvin tärkeää, että opettajilla on tämmöinen kasvun ajattelutapa, että opettaja uskoo, että oppilas voi oppia ja oppilas voi kehittyä. Mutta on hirveän tärkeää myös, että ne toverit uskovat sen. Tämä liittyy juuri tähän. Eli tavallaan, että luodaan semmoista kulttuuria, että vaikka tuo toveri joskus kiusasi tai teki jotain ikävää, niin se on kehittyvä yksilö. Ja me otetaan sen mukaan ja se pystyy kehittymään ja kasvamaan. Ja samoin vanhemmat tarvitsee tämän viestin, koska ikävä kyllä on vanhempia, jotka jopa oman lapsensa kohdalla ajattelevat, että tämä lapsi ei voi oppia joitain asioita. Eli minusta jokainen sillä alallaan ja sektorilla, missä on, niin yrittää muuttaa näitä ajattelutapoja, niin mä uskon, että yhteisöllisesti me kyllä saadaan asiaa eteenpäin. Mun tekisi mieli tuohon kommentoida noin, että siis aatteethan ei aina esiinny aatteen kaavussa tai aatteen nimellä, vaan ikään kuin luonnollisina tai ihmisille itsestäänselvinä niin kuin vaihtoehdottomina ajattelutapoina, että näinhän meidän ilman muuta täytyy suhtautua. Ja tämä tulee esille niin kuin muun muassa semmoisessa, että sanotaan, käytetään nimitystä vaikkapa koulushoppailu. Koulushoppailu siis sillä tavalla, että sen sijaan, että vanhemmat käsittäisivät olevansa osa kouluyhteisöä, siinä missä oppilaatkin ovat, ja rakentaisivat sitä hyvänä yhteisönä. He haluavat shoppailla omalleen parasta ja vaihtavat toiseen paikkaan, jos omalle ei tule parasta. Ja sama varhaiskasvatuksen suhteen ja näin poispäin. Ja tämähän ei esiinny minkään aatteen nimellä, vaan että totta kai minun täytyy omastani pitää huolta. Mutta sen pelkistetympää markkinaideologiaa luultavasti ei ole olemassakaan, kuin että nyt lapseni on investointi ja minun on huolehdittava tästä investoinnista. Ja sen on kasvattava korko. Ja se korko on se, että se menestyy. Ja sitten siinä isovanhemmuudessa minä pääsen ehkä nauttimaan vielä toisessa seuraavassa sukupolvessakin siitä. Ei tämä esiinny aatteena, vaan tämä esiintyy luonnollisena jokaisen vanhemman tarpeena huolehtia. Ja samalla aikaa jätetään, niin kuin tavallaan esiintyy jonakin kummallisena asiana se, että miten niin vanhemmat olisivat osa kouluyhteisöä. Minun kouluvuodet ovat jo takana. Ei, jokaisen vanhemman kouluvuodet ovat silloin, kun lapset ovat koulussa. Isovanhempienkin. Kiitos. Yhdyn selvästi kahteen edelliseen puhujaan. Sanoisin, että professori Tiri mainitsivat asiat, eli koulutuksen kautta vaikuttaminen on ihan keskeisen tärkeää. Ja hyvä olisi, jos jokainen mieltäisi sillä tavalla, että miten tämä vaikuttaa minun omaan työhön. Ja jos mä itse ajattelen vaikka itseäni, niin varmasti
se lääkärikoulutuksessa se voisi jollakin tavalla näkyä, mutta meidän yhteinen asia tietysti on sit se, että miten me saadaan sellainen viesti päätöksentekijöille, saataisiin yleinen tällainen poliittinen kehitys sekä Suomessa että maailmalla jollain tavalla takaisin raiteille. Joo, no mä luulen, että tämä oli juuri se ydin. Näitä huolestuttavia trendejä on, ja minusta tuntuu, että tämä Tomin ilmaisu oli erittäin hyvä. Ne esiintyy niin kuin tämmöisenä ikään kuin itsestäänselvyyksinä, vaikka ne kuvaavat markkinaehtoisuutta. Markkinaehtoisuus ei sovi yhteisöllisyyteen, yhteisölliset niin kuin heimot, niin se ihmiselle ja marmoseteille tyypillinen juttu, että ruoka tuodaan samaan ja sitten sitä jaetaan. Siis se klassinen ajatus, että taitava metsästäjä saa parhaan naisen, koska se pystyy tuomaan eniten ruokaa. Tämmöinen klassinen myytti ydinperheestä metsästäjäkulttuurista, se ei pidä ollenkaan paikkaansa. Metsästäjät tuovat ruoan, se jaetaan kaikille. Samoin niin kuin naiset tuovat ruoan, se jaetaan. Ja että me olemme ikään kuin elimellinen osa. Sitten kun mennään lapsiin, mä olen samaa mieltä, että siis kaverin valinta, niin se on luonnollista, se tapahtuu, niin kuin, mutta että se mitä on kasvatuksen tehtävä on korostaa ryhmän yhtenäisyyttä. Ja tuossa on suuri vaara, että joku jää ulkopuolelle. Se on sama asia kuin minusta omahoitajuusidean niin kuin virhe. Että siinä niin kuin, pakko valitaan lapselle joku sellainen aikuinen, joka on nyt vain nimetty, vaikka tosiasiassa tämä lapsi saattaisikin paljon paremmin hakea jonkun toisen aikuisen kautta turvaa. Mutta ennen kaikkea se, että aikuisten yhteinen vastuu lapsiryhmästä on se, miten taataan turvallisuuden kokemus kaikille. Ja voidaan ainoastaan estää sitä, ettei joku jää ulkopuolelle. Tässä vaiheessa valitettavasti meillä on enää yhdelle kysymykselle aikaa, joka myös toivon, että esitetään suhteellisen lyhyen ja siihen myös vastaus sitten tulee, pysytään suhteellisen lyhyen, mutta ei, nyt vain nopeasti käsi ilmaan, jos joku haluaa vielä. Tuolla on Ilari. Saako mikrofonin? Mä koen, että yhteisöllisyys on tosi tärkeää, mutta että eihän ne voi olla kilpailevia, että meillä on vaan niin kuin yhteisölliset tämmöiset vaihtuvat, nopeat kohtaamiset ja suhteet. Että me tarvitaan myös niitä pitkiä merkityksellisiä suhteita, mutta ne ei varmaan sulje pois toisiaan. Yhteisöllinen vanhemmuus on lähtökohtaisesti pitkien merkityksellisten suhteiden verkosto. Et se, että sen lisäksi me voidaan yhteisössä niin kuin ohimennen olla rohkaisemassa sen sijaan, että me ollaan niin kuin osoittamassa paheksuntaa, niin se oli ehkä tämmöinen, niin kuin, se voi olla pieni lisämauste, mutta että pitkät merkitykset suhteet ovat niin kuin yksiselitteisesti niin kuin tärkeitä, kun katsotaan, miten lapset, jotka elävät vaikeissa olosuhteissa, miten he toipuvat, miten he voivat niin kuin kuitenkin hyvin, niin se perustuu siihen, että on joku muu, vaikkei se olisi siellä omassa kodissaan, jossa saatetaan käyttää väkivaltaa ja huumeita ja muuta, niin yhteisössä on joku toinen, joka on pitkä ja merkityksellinen suhde. Eli siis tässä yhteisöiden kiintymyksen ajattelussa ei niin kuin luovuta kiintymyssuhdetutkimuksen ydinperiaatteista, vaan se ainoastaan muistutetaan, että ihminen kerta kaikkiaan ei ole niin kuin simpanssi tai paviani, joka on riippuvainen siitä yhdestä. Jos olisi, niin meidän lapset voisi tosi huonosti niissä perheissä, jossa vanhemman voimavarat loppuvat. Ja nyt me voidaan voida hyvin, koska tosiasiassa me myös tiedetään, että ne lapset, jotka ovat eläneet vaikeissa olosuhteissa, niin kun he ovat näiden korjaavien niin kuin erilaisten vaihtoehtoisten suhteiden ja kokemusten kautta toipuneet, niin heillä on sellaisia voimavaroja, mitä niin kuin muilla lapsilla ei ole. Esimerkiksi huomata vielä herkemmin kuin joku toinen se, jos jollakulla on paha mieli. Et asioissa on se kehityksellisyys, johon viittasi, on minusta tärkeä. Et jos me uskotaan, että lapsi, joka on kiusannut, voidaan auttaa niin kuin kokemaan kaveruutta, niin mä uskon, että hänestä tulee niin kuin kaikkein voimakkain niin kuin kiusattujen auttaja, koska hän pystyy huomaamaan se, mitä se merkitsee. Niin, tässä vaiheessa on aika antaa sitten raikuvat aplodit koko paneelille. Kiitos paljon. Okay. Kiitos. Ja
tosiaan